Tervetuloa uusien videoiden pariin. Mä rupean tekemään tämmösiä AutoHifi-kanava vieraissa. Eli kierrellään eri harrastajien pari luona ja käydään jutustamassa, että mistä kenenkin harrastus on lähtenyt liikkeelle ynnä muuta. Vähän vanhempia projekteja kaivellaan ja varsinkin mitä niiden projektien kanssa on sattunut ja tapahtunut. Ei niinkään mistään laitteista, vaan enemmän tarinoita. Ja tuonne videon kuvaukseen voisitte laittaa sitten ehdotuksia, että miten parantaa. Eli ääni on ainakin yksi, mitä pitää parantaa. Mä tiedän sen jo. Ei ollut kuin yksi mikki, kun oli äänistämässä. Sitten toi vähän suunnitella käsikirjoitusta tai hahmotelmaa, että miten edetä siinä. Et se on toinen asia. Pituuteen mä en nyt jaksa miettiä, että tekeekö lyhyemmän vai pidemmän, kunhan niin saa asiaa sen täyteen. Mutta laittakaa parannusehdotuksia tähän tuonne video alle ja tökätkää ylä- tai alapeukku, että tehdäänkö vai eikö tähän. Mutta nyt te videon pariin. Sitten kun vaan keksisi, että mistä tämä aloittaa tämä jutustelu. Mm-hmm. Heinosmalli 7 kertaa intro uusiksi. Tai sitten pistetään vaan kaikki leikkaamattomana, katsotaan mitä yleisö tykkää. Eikö se olisi kaiken parasta? Mm-hmm. Eli katsotaan tämmöinen testimallinen, että millaista podcastia voitaisiin saada AutoHifistä. Mm-hmm. Eli meillä on vieraana Kantola Ville. Hyvä iltaa. Aika monesti näkynyt liveissä. Joku ne on tullut. Nyt on vähän jäänyt vähemmälle viimeisen puolen vuoden aikana. Osunut huonoa aikaa. Niin, no se tuo, kun lasten kanssa on niin paljon, niin monesti on jo sitten nukkumassakin. Niin. Aamulla ennen 6 noussut ylös. Silloin kun oli erilainen työrytmi, niin tuli oltua enemmän liveissä. No se oli niin kuin aamupäivällä tuli sillä sopivasti aina live. Niin. Niin sun aamupäivällä? Niin minun aamupäivällä, että illalla 6 herää se 8-9 aikaa alkoi liveä ja lähti Vantaalta 9, niin se oli just eikä melkein. Niin, se oli ihan. Jaksoin valvoa, että oli 4 tuntia ohjelmaa siinä. Mm. Mutta siis, tässä on nyt pääsiäinen, eli 3 viikon päästä pitäisi olla auto tuolla Salaspurissa. Mm. Ei varmaan jo. Ainakin SQ-tuomaro on nyt tehty. Eikö perjantai? Kaikki on. Niin. Jos se, on vieläkö ne sitten lauantaina monen tuomaro jotain? En minä muista. En minäkään. Sittenhän se... Kyllä ne kertoo, mitä niin. Sillä pitää tehdä. Eikö se ole, että jos on isoja ryhmiä, niin sitten nämä parhaat jo tuomaroja uudestaan silloin? Niin, vissiin. En minä siellä ollut. No siitä on 2 vuotta aikaa, mä en muista mitä mä tein viime viikolla. Mm. Mutta hyvinhän tässä ESQL rupesi kuulostaa aika kivalle, tuossa kun säädeltiin. Ja... Mm. Alako auki jo? Aukes. Ja tuli vähän ataakkia sinne. Hieman. Mutta mistä lähti Kantola Villen AutoHifin harrastus? Joskus aikanaan niin serkkupoja poika laittoi semmoisen Astrovanin ja oli sillä muuten muissakin autoissa ollut jo suppareita aikaisemmin, mutta sillä oli vanhat jotakin Infiti kappasarjalaisia niinku erkkasarjoja ja vahvistimet ja supparit ja sun muut. Se kaikki ne ja sitten sillä oli tuo, oliko se Bosmani vai minkä, semmoinen violetti. Oli semmoinen aktiivijakosuolisysteemi, semmoinen. Se oli helvetti. Siis se oli se Astrovanin koelava, siis tuo hanskalokero sisällä. Se oli se koko hanskalokero täynnä niitä numikoita. Siis joku aktiivijakosuoli se oli. Niin. Ja sitten kun mä istuin vänkärin penkillä, mun piti väännellä ruuvia. Sain aina sanoa, että mitä ruuvia vääntää ja mihin suuntaan. No se on ollut näitä sen aikaisia ekuja. Mm. Jostain se on pitänyt lähteä. Mm. Että onhan tässä nyt... Vähän aikaa virrannut ja nyt on 2 despiä autossa. Niin. Niin no ensin sinne oli tulossa vissiin... Ne enemmän. En mä muista monta. Eikä ei ollut, kun se piti tulla vaan se TSI 3.
Ja sitten tuo noin, se Prima piti tulla niin kuin kans. Se 8.9. Ja nyt on onnellinen, ettei tullut. Niin. Joo, sen kun ensimmäisen Audisonin Priman, kun sai, joutui säätämään, niin tuota, voin sanoa, en. Joo, siis voi, kyllä silläkin saako hakkaa aikansa päätä seinään, että kun mä ensin sanon silleen, että -2 deppaa tuohon, niin ei tapahdu mitään, ja -2.5 deppaa, niin se menee -4 deppaa. Niin. Niin. Ei siis, jossain kuunnellut niin hyvää äänisiä, ei siinä mitään vikaa ole, mutta se säätäminen vaan on hankalempaa. Työlästä. Se vaatii aika. Että siis varmaan niin kuin tuommoisen normiauton käyttäjää parantanukseen, niin se on ihan loistava laite. Voi olla, joo. Mutta sitten kun kisaamisessa pitäisi mennä tiukempaan ja tarkempaan, niin sitten se ei oikein. No ei se oikein sitten, kun se on se, miten se oli, oliko se niin kuin 1/3 oktaavin välein saat se eku siihen laitettu. Niin oli, joku raja siinä oli semmoinen. Mm. Niitä ei saanut ees ole kovin tihiästi sillä lailla. Niin. Vaikka siinä oli aika paljon niitä, niin sitten taas se tarkkuus ei riittänyt siihen. Niin esimerkiksi tänään ne ovien diskantit, niin jos olisi pitänyt yrittää semmoisella korjata, niin se olisi jäänyt korjaamatta se pieni 25 tepan piikki. Joo, se pikkusen kiljas korvaa siinä hallissa. Mutta mikä oli niin kuin ensimmäinen auto, mihin enemmän näitä vaivaa? No. Ihan ensimmäinen oli se sevy, silloin ei ymmärtänyt mistään mitään, mutta kuitenkin laitettiin aftermarket-soitinta ja sitten Tokmannilta Sony Explodia ja sitten tuli joku erkkosarja, en edes muista, olisiko oli joku makromi. Markettimallia kuitenkin. Niin, joo, markettimallia oli ne ja sitten tuota, lähi sitten 2010, niin lähi semmoiseen autotuninkin porukkaan Oulussa, kun JJ-tuninkin ja alkoi rakentaa tota, no, semmoista 98A6 sedani Audia. Ja mä veikkaan, että jos joku käy FPS-foorumilla vai NPS-foorumilla, kun se oli, niin tuota, Pokemon-pongauksista, niin se on varmaan siellä yksi viimeisimmistä, mitä sieltä löytyy. Eli siihen tuli täydelliset Neodesignin korisarjat ja valkoisesta autosta sitä tuli niin kuin tumman viheriä, missä oli kultahile. Se itse maali oli kuitenkin, se näytti hämärässä mustalta se auto. Joo. Se oli musta pohoja, oliko 75%, 20% viheriä, helmiäistä ja 5% kultahelmiä. Sitten siinä oli silloin häivekuvana tehty sillä kultahelmiäisellä, niin Audin logo siihen konepelttiin sillä poikittu. Joo, se on varmaan ollut näyttävää siihen aikaan. Oli joo. Jos sulla on kuvaa, niin laitetaan se tähän ruutuun näkyvään. Löytyy pari kuvaa, no. Joo. Niin. Se oli kyllä sitten. Ja se oli siinä mielessä siihen aikaan vielä, niin ei monellakaan ollut 20-vuotiaita vanteita. Niin, ne on ollut harvinaiset sillä. Mm. Ei nyt sentään, että ne valtavat vanteet 17-tuumaiset. No sitten suurimmalla osalla, että monella oli niin 19 alkoi olemaan jo, mutta 20 ei monellakaan ollut. Ja sitten mulla oli jossakin vaiheessa, että kävi joku 18 alle ja me katsottiin, että ne on niin kuin siinä möhkö alla, niin ne oli aika pienen näköiset. Elä ne korisarjat tuli ulos ja kaikki, niin se oli niin kuin vaikka lokasuojia ollut levitetty. Mutta se vaan näyttää hölmölle. Mm. No tuli ja sitä melko rattorilla 20, vaikka sen ruuvattiin ihan tonttiin, että renkaat otti kaariin kiinni, mutta se vaan, että se rengas rupeaa olemaan niin iso, että se nostaa sitä pakosti. Se pitää sitten levikkeellä tuoda tai sitten pullistaa sitä kaarista, että saa mahtumaan. Ja no, mutta kun siinä ei nyttenkään ollut, niin se justiin meni, niin tuo siis katsurilla on se keveni. Joo. Niin vaihelaatikon tukiraudat oli alimmat, oliko se 6-7 senttiä, niin se meni sillä, että kun se, no ei mene, ja nyt se meni, oikein kunnolla jumppasin. Sehän riittää, että vähän pakolla, jos ei sovinnolla, niin sitten pakolla. Joo, niin siihen sitten, totta kai
niin kuin siihen aikaan kuului, niin sehän piti olla kokonaisvaltainen, että piti olla hifit ja korisarit ja erikoismaalausta ja kaikkia mahdollista. Kaikki mahdollinen. Niin, niin. No siihen sitten vähän show-tyyppisesti, niin kiitos Lipi Lievone, terveisiä Lipille, niin tota, se oli silloin, oliko se 2010 Hötsissä, niin se otti ja se johonkin luppoon mut vei, niin siellä oli kaksi Ambossin Markki 2, mä muistan vieläkin, kaksi Ambossin Markki 1. Niin kuin siis tämmönen, siis tuo, mikäs? Pätkii. Pitkä päivä. Niin, niin. Volkswagen Lupo. Semmoinen pikku Lupo ja siinä oli ne ja se sai sitten mut niin kuin, ensinnäkin, niin kuin, mä vaan niin kuin, muuten kun käveli ja kulki ja näki Rainbowta, niin aina vaan oletti, että se niin kuin, liittyy jollakin tavalla tähän. Niin pirkka Rainbow Extra. Mm. Ja niin kaverikki oli kaikki, että mitä ihmeen Rainbowta. Että miksi et pirkkaa laittanut? Ja siis se alkoi se suusoitto ennen muuta. Mitä sitten Oulussa myi siihen aikaan, oli tuo Audiokauppa 1. Niin, niin Kähkösen Mikalta ja hänen yhtiökumppaniltaan, niin siinä ne sitten asensi johonkin autoon. Se oli niinkö, se oli Soundlinein, oliko se joku Kickbase-sarja vai millähän nimellä sitä? Se oli niinkö tuplamidi. Ja siinä oli sitten erilliset jakosuotimet niinkö sille NS Keskarimidille ja sitten sille Kickimidille. Okei. Okay. Siinä oli niinkö passiivinen niinkö jakosuodi. Niin vissiin niinkö alipäästösuodi sille midille, että se toisti vaan niinkö. Joo. Se on niinkö periaatteessa ollut kolmitiesarja. Kyllä, tavallaan joo. Niin. Se oli niin kuin, ne asensi niitä sillä niihin autoihin silloin, että takaovi ne tuli niin kuin ne kickpassut. Joo. Ja sitten se keskiääni niin sanotusti tuli etuoveen ja diskantti kojela. Niin kuin johonkin sinne kojelautan tai peilipilari niin, tai niin. Tai peilikolommio. Niin. Vähän autosta riippuu. Niin. Mm-hmm. No niin, se oli hyvä soundinen sarja ja no, mitäpä sitä muuta, kun ei mistään vielä ymmärtänyt mitään, niin ei niitä kuin kaksi sarjaa niitä ja passiivisena ja koko setti pelkästään Rainbowta. Ja joo. Tuli, mulla on vieläkin se mun nelikanavainen e-pauli on vielä hyllyssä. Ja nyt sitten ostin vielä yhdeltä vanhalta tutulta niin niitä kaksi lisää. Ja nehän piti alun pitäen tulla tuohon S-Q-settiin. Joo. Ei ollutkaan S-Q-settiin, eikö E-S-Q-settiin. Niin oli. Joo. Joo. Mullakin kävi joskus, mulla oli kaksi kappaletta niitä e-pauleja. Mä en kerennyt niitä piuhojen päähän pistää kiinni, kun mä myin jo pois ne. Ei, kyllä mä ainakin tykkäsin niistä. Ei niistä. Siis tosi, siis se oli kyllä, niin kuin, en tiedä, oliko se oikeasti niin kuin vaan pirusti ääntä vai ainakin itsellä jäi semmoinen kuva, että se soi oikeasti hyvin. Ja tosiaan äänilähteenä oli silloin niin tuo Pioneerin DP88RS2, eli se mustalla paneelilla on. Ihan niin sanotusti perussoitin kuitenkin. Ei, oli ja siinä jo. Siinä ei ollut kaiutinkohtaisia, ei ollut, mutta siis siinä pystyi aika viiveitä säätämään. Ja niin, siinä oli. Sitten oli auto TA ja joo. Oli DSP, niin kuin EQ oli niin. Kuitenkin. Oliko se kulo 11 kanaa vain? Oli enemmän. 16. Oho, se on jo haitekin. Sitten siellä oli niin paljon kaiken maailman niitä moodeja. Siis niitä oli varmasti 1,27. Mulla oli vuoden ollut se soitin, ennen kuin mulle selvistä. Avasin jopa sitten vahingossa ohjekirjan, niin huomasin, että siellä on piilovalikko. Noniin. Mistä sai auksin päälle ja sen etu, niin kuin toisen auksi sai toimimaan siitä. Ja sieltä sai jonkun muunkin asian toimimaan vielä. Mä olin sillä, että voi herra, mä olin niin tyyli jotenkin tosi vaikeasti. Niin, kun eihän suomalainen mies lue ohjeita. Ei. Ja mutta ne ohjekirjat on varastossa vieläkin. Niin. Ja se laatikko. Mä ostin se ennakkomyynnistä silloin autostudiolta 2010 keväällä. Kun mä ostin sen Audin, niin mä silloin tilasin sen maakkaan. Niin. Eli se on täytynyt olla helmi. Eli 14 vuotta sitten. Niin, ihan just äsken. Ihan äsken tossa. Mm. Viime aikoina. Mm-hmm. Ainakin sillä se tuntuu.
Mm-hmm. Ei se ole paljonkaan sitten muuttunut tämä harrastus sinä. Ei. No joo, ja tosiaan sitten se Audi alako olle se seiso. Ja oli, putkisto oli semmoinen, että siinä ei ollut enää kattajakkaan paikallaan. Ja viinalla se meni niin läpi, mutta sitten siinä soundit oli niin hirviät. Se seisoi silloin sitten tiimihallilla. Seisoiko se 2 vuotta? Olisiko ollut 2 vuotta, niin siinä lakkasi kaikki keskuslukitukset ja sähköikkunat. Ja joo, se mukavuusboksi hopeasi. Joo, se on siellä tuulilasin kotelossa, kun se oli. Eikä, onko tuo kuskin lattiamaka ollut? Niin. Että, ja vielä koteen, siis se, oli, se on upotettu sinne vielä. Niin, se että, oikein, kaikki niin, ja meenpoistoreikä on sillä sen alla. Joo. Mm. Ja sitten kun vähän lehtiä kerää siihen tuulilasin niin alle, niin sitten ne on kaikki vesi on siellä. Kyllä. Joo. Mutta eikö, sehän oli, oliko se Backwoodsissa vai? Joo, Backwoodsin 2011. Se oli vielä, oliko se tammikuuta, kun se oli vielä täysvalaikaisella tehty yhtään mitään. Joo, ja sitten se, se oli kesällä. Se oli 4 kuukautta. No se on yleensäkin mun niin tapa toimia. Että se on se, kun aletaan johonkin, niin sitten se tehdään niin kuin, kaikki pitää tehdä just näin kerralla. Niin. Niin kuin nytkin tuo, kuinka aikaisemmin oli puhe, niin se on niin kuin, mulla on semmoinen kumma tapa, että nytkin mä oon tässä tiennyt jo monta kuukautta, että mä lähden sinne EMI. Niin tänne on ensimmäinen päivä, kyllä on tehty yhtään mitään sille autolle. Niin, niin. Ja tosiaan starttiin jo se, tai 2 viikon päästä on jo menossa. Niin. Tähän aikaan. Varmaan jossakin Keski-Suomessa on menossa. Niin. Niin, niin. Joo. Vähän taas viime tikkaa, mutta no. Ja viime säädöt siellä sitten hallissa, kun sen saa paikoille. Niin, tai sitten mä teen niin kuin normaalisti. Tai en tee sitä, että viime vuoden finaaleissa silloin, kun mä menin ja yritin säätää, niin eiköhän mä ja Janne päättänyt sitten, että hän säätää just nyt, niin tuota ESQL-setti jää siinä vähän reilummalla volyymella. Siinähän kävi sitten sillä lailla, että tuota, en mä saanut mitattua koko. Mulla oli uudet, niin tosiaan ne midit oli lyöty aamulla 6 aikaan paikalla. Silloin. Että niitä ei ollut vielä sisään soitettu ollenkaan. En mä se koko matka, en mä pystynyt edes omiin korviin luottamaan enää. Siinä vaiheessa mä koko matka huottanut niitä sisälle Oulusta Lapualle. Oi voi. Tekevälle sattuu. Ajattelen, jos olisi rahaa ostaa kaikki ja 2 voisi ottaa valmiiksi sisään toisen sarjan. Kyllä minua ainakin hirvitti tänään, että jompikumpi diskantti korkkaa, kun sieltä tuli vähän tasoja. Ei se korkannut, se vaan, sillä oli pieni korostuma. Pieni. Sen 25 desibeliä. Pikkuisen ja muotin. 9 kiloa. Vähän jäi korvissa soimaan, kun se aina kiljasi siellä säädössä. En mä tiedä, kumpi oli pahampi, vaan se, että kun se työnantaja ampui sillä pulttipyssyllä, heitteli niitä rengasrautoja. Servin takana. No hyvin kuuluu meille asti. Kyllä. Mutta mitä sitten niin kuin Audin jälkeen? Audi vähän unohtui sitten, kun tuli ongelmia. Se oli 6 vuotta. Ei se unohtunut. Mähän purin siitä jo kaikki kertaalleen. Olisiko siitä 6 vuotta aikaa, kun mä sitten se seisotun, se oli tuolla katouksessa mulla seisoi. Ja mä vaan yhtäkkiä päätin, että mä asennan ne kaikki. Siis mä olin purkanut sitä kaikki biisivehkeet ja kaikki silloin, kun se oli siellä tiimihallilla teatrialla. Ja, tota, no, monta vuotta seisoi siinä ja tehän mä innostuin ja mä laitoin sen vielä, mä leimasin sen auton vielä. Vaihoin siihen laturia ja surkeita muuten nuo Possin laturit, kun ei 18 vuotta taho kestää. No aika heikkoja. On. Varsinkin kun seisoo vielä vähän aikaa, niin. Pari vuotta, niin tekee hyvää. Neljä vuotta se oli ilman leimaa, leima kylmänä. Niin. Joo. Että kyllä se useamman vuoden seisoi. Tuota, no. Sitten. Sen laittoi sitten ja siitä se purasi uudestaan sitten se hifikärpä, niin kun sain biisivehkeet soimaan siellä. Tuota, noin. Sitten, no Dodge oli sitten, se oli, ei vielä, se oli vielä sitä, että ei niinku noihin integroitu soittimiin, niin ei muuta ollut kuin se niinku linja muunne. Joo. Ja se, mitä muilla kuuntelin, niin se jotenkin se tuli justiin sitä särvelpohjakohinaa ja kaikkia, niin joka paikkaa se oli niinku
Ei, se oli itselle niin hirviä kurra, että ei, niin kuin, ei saattanut sitä. Ne ei edes halunnut lähteä yrittämään sitä. Ei. Ei ollut edes niin kuin vaihtoehtoja. Siis oli ja sitten matchia tullut ja muuta. Ja... No siihen elämäntilanteeseen tuntui niin pirun kalliilta. Että... Tunnistan tilanteen. Mm, mm. No sitten meni muutama vuosi ja sitten tämä nuorimmoinen alkoi olleen tulosajama, että nyt ei ole vaihtoehtoja. Että... Muutako Totke lähti eteenpäin. Ja... Se meni seisontaan. Meni hallin takapihalle ja se jäi sinne. Ja... Siinäkin oli tosiaan, niin siinä tuli mittarista vika ja ei uutta mittaristua mistään. Joo. Se myytti se Journeen lisenssi, niin sehän myytti Fiatille, se tuli Fremontista. Joo. Niin sen mittarista ei passa siihen. No ei tietenkään. Niin. Ja sitten kun ei Oulussakaan ole enää mittariramia, niin ei, että mihin se voisi lähteä edes korjaukseen tai mihinkään. Niin, niin. Se ei mene oikein katastuksesta läpi, jos sun vinkkarit vettää koko ajan täysillä ees takaisin ja vilikot ei toimi. Ja siis valoja, et pystynyt laittamaan parkkeja päälle, ehkä sumuvaloja, ehkä mikään, kun viikset oli pimiä. Niin justiinsa. Semmoinen piehärö. Pieni härö. Ja tosiaan se on tyyppivika niissä, että se mittarista sieltä pallaa joku jotakin. En tiedä, mutta sitten myi yhdelle romuukolle sen. En tiedä, onko se auto vielä, onko se liikenteessä. Ne oli saanut, niillä oli kato toisia purkoautoja, niin itse laittoi sen kuntoon. Joo. Voihan se olla, että ne on pistänyt kuntoon ja myynyt sen. Tai, mm. tai sitten pallanneet. Niin. Painava auto, sitä saa hyvin rahaa. Niin, siinä on metallia. Mm. No on se jenkkiauto, niin 2,5 tonnia, kun se painaa. No, kyllähän toi ihan. City Maasturi. Vaikka volokkari olikin. Niin. Se on hyvä. Ne hieroo käsiä, kun tuommoisen rohjakkeen ajaa niiden pihaan. Mm. Niin sehän se unohtui, se mun aivan hullu tuommoinen ihme mielenhärö. Niin oli töissä kulku autona Ford Ka. Ka. Ford Ka. Se oli muuten Suomen hiljaisin koulu. Mä vuorasin sen STP:n koulu. Justi oli koulu tullut silloin. Mä vuorasin sen joka ikisen paikan. Mä hitsasin ruosteet siitä kaikki. Mä vuorasin sen tulipellistä lähti. Mä purin sen koko auton. Joo. No siinä nyt ei varmaan mennyt kuin 3 varttia. Penki, kuski ja vänkärin penkin kanssa sai pois, niin se oli 3 varttia, niin se oli näin. Joo. Kaikki. Se on mutta, aika muovinen sisältä. Niin. Ja siihen oli muuten mankanvaihto. Niin vuorotin lähti tosi helpoksi. No. Että kailata pois, että voit porata ne popnit, millä se on se mankka kiinni. Yeah. No joo, oikein. No tuleepahan sitten vuorottua se tulipeltikin. No kyllä. Se on hyvä aloittaa sillä, että puraat sen kojelaman pois siitä. Kyllä. Joo, ja siihen piti sitten, oli tarkoitus laittaa se Audin tai toinen niistä tuplamidisarjoista. Ja ei se koskaan sitten jostain kumman syystä sinne. Eikö niin olikin joo, kun meillä tuli avioero silloin. Ja mulla oli se Audi hyppysissä, sitten mulla oli Dodge, sitten mulla oli se KA. Hmm. No eihän mä 09 Dodge, niin eihän mä enää millään KA:lla ja velipojalla ei ollut autoa. Mä ajattelin, no maksan vakuutukset ja verot siitä, että ei mene. Hmm. Että siirretään sut haltijaksi siitä. Se oli 5 vuotta velipojalla, niin mä ajoin sillä itse yli 2,5 vuotta. Ja ei tosiaan, se ei saanut sääliä se auto. Ei yhden yhtään. Auto tykkäät sitä ajetta. Niin. Paitsi velipojan käsissä. Se asuu vielä tuossa Oulun keskustassa. Se mukulakivikatuja kulki sille. Niin. Ne oli 3 varttia klappien ohjauksessa. Eli kaikki hammastangot, kaikki nivelet, kaikki 1000 pillun pärä. Puolessa vois. Joo. Ja niin kuin sanoin velipojalle, se on aivan sama, minkä auto sulle antaa. Ja se on niin ihan oikeasti hauska velipojalla. Sillä oli ensimmäinen auto, niin se osti se silloin sieltä, se oli autolinjan opettajana tuolla Hakiputtaalla ja myi sille, niin etuvetu Subaru Legacy. Semmoisen harvinaisuuden löytää. Kyllä. Mutta silti se onnistui vettää molemmat takaposket solomuun. Toisen se veti Oulun marketeilla, oli semmoiset, mä en tiedä onko ne vieläkin, mutta siis silloin ainakin oli, niin ne Prisma ja Euromarketin välissä oli semmoiset siniset, semmoiset paksut, kato semmoiset. Mitä on terminaaleissa, katsotaan? Siis tämmöiset rautapetonitolopit.
10 senttiä halkasi jotain semmoista. Niin, 15 senttiä. Niin. Niin, niin sen vetäisi. Ensin toiseen veti käsijarrukäännöksellä, toisen peräpäin. Ei mennyt kauaa, niin ne oli siellä sitten, ne oli viikolla vielä jonkun kaverisen kanssa siellä pelleilemässä. Niin, oli toinen auto, joku sininen kätty. Niin se veti se kätty siihen. Toiseen perään poskeen. Siis tämä sattui, siis se oli tyyliin 2-3 viikkoa väliä. Ja seuraava viikon maanantaina se oli menossa töihin. Niin se oli alkanut jotakin vilikuille, jotakin tuttua pyöritille, sille vilikuttelille, se veti lyhtypylyväseen sen. Eli siinä oli molemmat takaposket takarattaan takkaa. Läjässä se peräkantti, sitä peräkantti ei mennyt enää auksesta. Molemmin puoli. Ja sitten se oli vielä, mutta sopivaa vauhtia siihen toloppaan, koska se keula meni V-muotoisesti, niin kuin sisään, joo, mutta, ihan keskelle. Joo, mutta runkoaisat ei taittunut kumminkaan. Ei, siis se puskuri taittui näin, ja se jäi ihan 5 milliä sylläristä. Niin, se on ollut tarkkaa. Se oli. Mutta siinähän etulokaisuille pomppasi irti sieltä, ja ei sillä enää pystynyt ajamaan. Ja sitten se hommas pösöön. Niin siinä oli koko ajan sille sitten ongelmia sen, siinä oli se näppäimistö katossa ja se piti ajoista. Joo. Niin se jatkuvasti kiukutteli se siinä ja sitten sillä jäi sekin seisomaan sitten ja se osti itselle polkupyöriin. Aiko sillä kulkeli? Niin se on niin kuin mä kulin vuoden polkupyörällä. Mm. Niin se kulki töihin sitten polkupyörällä ja linja-autolla. Siinä se auto seisoi pihassa ja sitten isä myi se. Mitä se sanoo? Se ei muistaakseni montaa, maksakohan edes 100 asiaa niin sitä autosta. Se saatiin pois sitä pihalta seisomasta, se pösökö se siihen lahosi. Silloin entinen ajopari, niin se sitten osti sen, kävi hakkeen sen pois ja laittoi sen kuntoon. Ja siis siellä oli vaan, en muista tarkkaan, mutta tyyli joku johto hankautunut. Joo. Siitäkö se oli se kansi siinä. Ja oli sieltä läpi vienistä joku. Siinä ei niin sit oikeasti mitään isua vikkaa ollut. Niin, että kun vaan löyti sen vihan sieltä. Niin tai olisi edes, siis olisi vaan etsinyt itse sitä. Niin, tai kysynyt joltakin edes asiasta. Se ei sen vertaan viittinyt sen. Ja sen jälkeen sille auto on ollut kyllä joku polkupyörä ja bussikortti. Niin. Ja äiti ja isi auto on kovassa käytössä. Silloin kun sattuu tarvimaan. Mutta joo. Ja sitten tosiaan se palataan takaisin nykypäivään, niin tuli se korona-aika ja oli tämä nuorimmainen tulos ja alkoi laskeskelleen, että kun meitä on tässä joka toinen viikon loppu niin 8. Että, niin ei, että, ei, että, ei enää riitä 7 paikkainen e-mersu. Ei riitä e-mersu eikä mikään Safira eikä Tourani tai mikään tämmöinenkään, että niin joku Porteri tai Vito tai joku tämmöinen. Pussimallinen. Niin. Hommata ja minähän sitten mä alkoin sitten Suomesta katsoa ensin, että ei perhana, että 7000 euroa ja kolmas koneen menossa ja 740,000 ajettuja ja aivan, siis aivan poskettomia hintoja ja sitten niillä maailman rumimmilla niin bussinuilla, siis bussin niillä verhoilulla, niitä Carsportin, niitä vanahoja, katon niitä. Joo. Semmoinen sininen, missä on niitä joka värisiä. Joo. No mitkä on niin hanurista istua kuin olla ja voi. Kirkon penkkejä. Niin. No bussin penkkejä, siis paikkuripussin penkkejä. Kyllä. Nehän oli just semmoisia. Että ei herra, että en ala maksaa tuommoisia summia. Sitten alkoin kattelee mobiile.de, vai mikä se on? Joo, mobiile.de. Joo. Sieltä alkoi sellailemaan. Ja sitten kun mähän on yhtään tämmöinen extempore-tyyppi, niin mä sitten varsin niin pistin sitten niin rahoituskyselyä, että minkä verta saisi ja mistä saisi, paljon pankilla ja miten korot ynnä muut. Sitten yksi rahoitusyhtiö antoi semmoisen tarjouksen, että niin oikeasti se oli halve mikä pankilla. Ja sitten mä, että no ei siinä, että ei mitään ja hyväksyi sen tarjouksen ja niin edellisenä iltana, se oli sunnuntai-ilta, joka mä hyväksyin sen. Ja eksä silloin lähti töihin ja mä vein sen aamulla, mulla oli vapaa päivä. Ja
Mä en vissiin, oliko mä lomalla. Eli no korona-aikaa se oli kuitenkin. Jostain syystä mä olin kotona. Ja... eikö joo, eikö mä tulin... oliko mä tullut reissusta sitten? Mä aion jostain yövuoroa siihen. Joo. Se on torstai ollut, niin mä oon joko ollut vappaalla. Ei se mulla... tai pitkä viikonloppu joku tämmönen. Eikö mulla ollut pitempi, joo, mulla on ollut pitempi vappaa siinä. Ja tota, niin kuitenkin, en nyt muista. Tämä, se sitten ne rahat tuli tilille. Niin ihan vaan menin katsoa verkkopankkia. Mutta jaa, 20 000 euroa rahaa tilille. Eikä se auto kannata hakemaan sen auto. Hmm. Ja tota, se oli jotakin puolen päivän maita. Ja Riitta pääsi 2 töistä. Ja siinä jo kattelin, ja mä katsoin ne, mitä mulla oli ne linkit, vielä kun on myynnissä ne autot. Mä olin niin kattonut samalta suunnalta ne autot jo valmiiksi. Niin kuin, siis useammat, niin kuin, useampi suunta oli. Ja siis Saksasta. Saksasta, joo. Ja en ollut eläissäni käynyt Saksassa. Niin. Ja tuota, ei mitään. Ja mä sitten siinä aikani kattelin, ja sitten tämä yksilö oli, ja sitten oli vielä toinen vaihtoehto, se oli langin etuveto. Mutta... ja, joo, se oli langin etuveto. Oli se toinen, sekin oli läpi juostava malli. Joo. Molemmat oli, ja punaisia vielä molemmat. Sitten oli joku, siinä vähän kauempana oli vielä sitten yksi sininen. Mutta se taisi olla niin kuin semmoinen vielä lyhyen niin kuin kurttimalli. Joo. Mä en tiedä kuinka paljon se on sitten, onko siinä konttiesta enää ollenkaan vai miten se oli. Mutta se, sillä ei ollut, se oli joku kolaroitu, niin sillä ei ollut pyyntikö joku 5 000. Joo. Mm-hmm. Mutta se oli niinku semmoinen hätävara, että jos sillä pitää oikeasti päästä niinku pois, niin tullaan sitten vaikka sille. Niin. Että takaisin en lennä, että niin. Lähdetään nyt se auto hakemaan. Niin, että lentämällä sinne ja autolla takaisin. Mm. Niin, se oli puoli päivä. Niin, mä alkoin soittaa työkaverille, että passaako sulle, että mä lähden sun kyyvissä Helsinkiin, että jos mä aamulla lähden. Tota, no, että mä varaan lennon Müncheniin. Niin, se vaan, että no joo, että tuu vaan kyytiin. Asia selvä, että mäpä ilmoitan vielä, miten menee. Sai sen lennon ja vuokra-auto sitten Müncheniin, että mä saan sen parisattaa kilometriä, vai 120 kilometriä. Joo, se oli vähän reilu tunti, kun paanaa pitkin ajoisin. Niin. Ei mitään. Ja mä menin ja hakki Riitan töistä ja sanoin vaan sille, että joo, että ei siinä, että mä lähden Saksaan. Ja katsoo mua, että niin mitä teet. Että niin, että se tuli se rahoitus siihen portteriin, niin mä lähden hakemaan sen. Onko ne edes soittanut sinne, että jos niillä on vanha ilmoitus sinä netin? Mä että ai niin. Kello oli siinä vaiheessa, että pitikö mulla olla 4 OAK:lla. Niin se oli tyyli, olisiko se ollut 3. Niin mä alkoin soittaa niihin autoliikkeisiin. Sinne, niin... oikein sujuvalla Saksalla, ei, eli Englannilla. Ei, Englannilla, joo. Siis yritin siellä kyllä, olen opiskellut saksaa 2. ja sitten 5. 9. ja enää 9. en puhunut sanaa kanssa. 6. pystyy katsoa niin tuota Marienhoffia ja poliisikoiran Rexia niin ilman tekstityksiä. Joo. Se oli sen verran sujuu, mutta sitten vaihtui opettaja yläasteella. Niin se... hävisi loppuun. Niin loppui se mielenkiinto. Ja sitten tuli, kun sitten ruotsi tuli siihen kanssa, niin mulla alkoi menneen sanat sekaisin. Ja mulla on vieläkin, niin kuin, mä puhun ruotsia, niin mä saatan niin unt ja oh. Ne menneen niin sekaisin. Joo. Siis se on niin aivan käsittämätön. Mä saatan puhua, siis se on niin semmoista saksa, ruotsi. Niin, ne on molemmat germaanisia kieliä niin. Kumminkin. Niin... joo, ne menneen niin tosi helposti niin itsellä. Niin kuin sekaisin. No, minähän poika sitten meni yö yli. En saanut nukuttua koko päivä. Niin joo, kun se oli vielä se suunnitelma, että mä ajan sinne, hyppäsin. Mä soitin. Mä sanoin, kattokaa, se on kunnossa se auto. Että mä oon huomenna aamulla siellä näin ja näin tähän aikaan. Mm. Mä oon silloin siellä, että kattokaa, se auto on kunnossa. Ja no, minä menin sinne. Ja vielä sanoin, että mulla oli sininen tukka, sähkösininen tukka oli silloin vielä. Niin. Ja vielä silloin sanoin sitten, että kyllä nämä tunnistat, mutta mulla on sininen tukka. Se oli niin kuin, että no joo, ei mitään, että nähdään huomenna. Ja näin oikein kohteliaana siinä. Ja, tuota,
niin hän kävi sitten sillä, että mä pääsin sinne ja mä soitin, että mä oon puolen. Joo, joo, joo. Selvä. Sitten kun mä ajoin sinne pihalle Suzuki Swiftillä, niin tota noin. Kyllä se kuule, mä menin ja mä kyselin sitten nimellä sitä naista. Ja, että tuolla se on se. Se on laittanut just lounalla sitten. Joo. Että noin, mitään käveli sinne, mä menin ja se kattoi mua. Ja se ilme kuule, kun se kattoi, että vittu se oikeasti tuli. Ja se mulle sanoikin, että ei hän uskonut, ei hetki äkkiä, että ne oot oikeasti tulossa. Että tuolla se on vielä pihan perällä se auto tuolla rivissä. Niin, se on ei joku pilasoittaja Suomesta ruvennut pommittamaan yhtäkkiä. Huonolla ralli-englannilla soittelee sieltä, että ei tämä ole todellista. Eihän niinku uskonut, että nämä niinku tulee. Mä ajattelin, no ei siinä, että on mulla tuolla, että tuossa seuraavassa kylässä on toinen. Että, niin kuin, että Muutama vaihtoehto on. Niin, että ja sen mä tiesin, että se on niinku se olikin katastettu, oliko se 2 kuukautta aikaisemmin. Ja siitä tiesi, että se on niinku pitäisi ainakin olla kunnossa ja järissä. Ja olihan tuossakin, mutta se oli niinku 8 kuukautta aikaisemmin leimattu. Niin. Sittenhän sitä alettiin tutkimaan. Siinä paloi apsin valua ja vaikka sun mitään ja että no joo, ja sitten tuli neliveto, mutta miten hitto mä testaan. Ja lähdettiin sitten sen kanssa koeajolle ja sitten mä näkkin, oli jossakin maatilan pihalla, niin semmoista hietikkua. Joo. Että käväpä tuossa kääntää ympäri. ESP pois päältä ja rattilinkku. Ja että ei, ei ole vakuutus katama, että älä höpöytä, että kun emme vaan kokkeilta, että tämä pyörii takapyöräkin. Ei joku joku jättänyt kartaania korjaamon hyllyllä. Niin. Missä se nyt muuten on? Ollut koko talve. Ja syksyllä sen nostin pois, kun meni kannatinlaakerit. Tässä on ollut vähän hektistä tämä yhoisi elämä, niin ei ole ihan vielä kereen. Ja nyt lähdetään sitten etuvetoportterilla Salzburgiin. Niin. Hyvinhän tuo koko talve mennyt. Ei ja se, kun se on halleksi, niin se miksikään sitä meni. Niin. Sieltä vaan puuttuu veto. Niin. Ja on muuten vituttanut. Keskustasatolla jäisillä mukulakin viikavulla, kun yrität tulla etuvelo sutaa tänne. Joo, mäkin omistan pitkästä aikaa ensimmäistä kertaa etuvetoauton. Eikö mahtavaa talari? On. Parasta ikiin. Ja vielä pitempää aikaa mulla ensimmäistä kertaa manuaalivaihteinen auto. Mulla ei ole ollut 7 vai 8 vuoteen ei ollut yhtään manuaali. Mulla ei ole sevyn jälkeen ollut yhtään automaattia. Joo. Ja sevy on muuten vieläkin tupoksessa. Ja siellä on ne samat Explodikin vielä paikalla. No niin. Me muuten mentiin sevy ohite kokonaan. Ei me kokonaan. Sä mainittiin, että mä siitä säästökoupasta kävin hakkeen ne Explodit siihen. Sen mä unohdin, että siihen se hitsattiin ja rakennettiin mulle silloin autoksi. Koko tehtiin sisustat ja kaikki siihen. Verhoiltiin itse isäukon kanssa. Ja koko sen ajan niin soittimessa pyöri, niin tuo yölinnun tää on rankkaa levy. Se oli siihen aikaan, mutta se oli kovaa levy. Oli. Ja siis piru hyvin soitettu, mutta helvetin huonosti miksattu. Mm. Ja huono studio. Kyllä, hyviä biisejä. Hyviä biisejä. Ja varsinkin niin. Niillä nelituumaisilla koksuilla siinä. Mitä se nyt on sevyissä se? On se varmaan 5 millistä sitä, mitä cardboardi, mitä se on? Jotain semmoista. Siis tuota, no semmoista. Kuitumuovia. Niin, mitä se on siis? Se on sitä komposiittia, mitä kaiuttimissa. No siis jotakin ovi, siis tuota. Siis se on niinku MDF, mutta vielä hardcore. Niin siis, joo. Siis, tuota, on kovaa levyä, kovaa levyä, joo. Niin, se on mullakin. Niin, se, siinä kun se soi, niin se ei niin oikeasti. Niin kuin se ei vaan soi. No, kyllä sieltä ääni kuului. Mm. Ja siinä se auton mukana tuli tosiaan, niin sillä oli, toinen oli Bosmanin, mä muistan, se oli Bosmanin suppari, 10-tuumainen, mistä oli halennut tuota noin. Eikö yhdellä supilla se oli jo. Ja sitten tuota noin, se oli halennut se kartti, ja se piti vaikka minkä näköistä ääntä.
ihmeteltiin, että miten on niinku kymppituumainen niinku suljetus, että noin iso kotelu. Siis oli semmoinen isot koirahäkit siinä takana. Joo. Ja se oli siellä päällä se. Se oli ollut jollakin tuolla Kotkasuunnalla jollakin kaverilla, se oli Venäjältä kuuluu. Niin sitten me huomattiin, niin se oli hakaane siellä piilossa. Siis se oli upotettu sinne. Se oli salaluukku. Niin varmaan kato viinaa tupakkaa. Luultavammin. Niin, niin. Tosiaan, niin se Blazer oli niin ensimmäinen projekti. Ja no siitäkin oli, siinä oli vielä heilurilukko silloin, niin mä hajotin perää siitä ja ostin siihen uuden perää. Ja laitoin siihen biisivehkit, sitä pöllittiin kaikki. Ja oli kyllä niin kova onne auto kuin olla ja voi. Mutta joo. Sitten tosiaan, mennään takaisin sinne Müncheniin. Niin. Niin, tai itse asiassa se oli Feldkirchen. Mä katson vielä, että se paikan tallentaa molemmat. Joo. Joo. Hyvin vielä molemmat. Hyvin on 46 minuuttia mennyt. Mm. Sun ei ole monta sanaa tarvitse. Ei, niin, se on, valitsee vieraat oikein, ei tarvitse itse höpöttää. Niin. Joo, ja siitä sitten tosiaan siellä. Ja niin joo, ja alunperäinen tavoite oli, että mä oon perjantaina kotona. Eikö lauantai, niin se oli luvattu, että mä oon lauantai-iltana kotona. Niin oli joo. Ja mun piti sitten kereetä, oliko se keskiviikon vai... Mistä viikonpäivää mä en nyt muista, mutta se oli se halapala, sen viikon ainoa halapalaiva. Joo. Se oli niinkö Travemünde Vuosaari, niin se oli 320. No se on ollut halpa. Se oli halpa. Ja seuraavana yönä se oli sitten se lähti. Se oli yöllä sieltä päästä lähti. Joo. Niin se oli se oli 860. Entä melkein kolminkertainen? Niin, melkein jo. Niin. 2,5-kertana. Niin, ainakin. Niin. Kuitenkin. Se, mä muistan, että se oli aivan posketon niin se summa, mutta ei mulla ole. Niin kuin, en mä ala. Niin kuin, ja sitten toiseksi, niin kun näkin tiedät mun suhtautumisen, kun mä oon työn puolesta joutunut päivän laivassa makkaamaan, niin mä en ihan suosiolla sinne laivaan lähe, varsinkaan johonkin linkille syömään niitä ihania lihakääryleitä, niin ei kiitos. Tai siis kaalikääryleitä. Niin. No siis kyllä ne on yleensä, niin se on enemmän sitä lihaa kuin sitä kaalia. No on. Ja ne on kylmiä. Niin. noin. Niin. No minähän sitten, että no. Eipä se, että. Niin no siinähän meni sitten, ne alkoi vaihtaa siihen niitä apsiantureita ja takajarrut teki ja akku oli sekö ja. Mitähän muuta siinä oli? Mutta se on heti semmoinen 1000 kilometrin koeajo siinä ollut, vaikka laivalla on tullut suurimman osan matkasta. En mä tullut laivalla, kun mä tulin Ruotsin läpisteen. Mulla kato siis, mä palasin nyt sinne, kun me käytiin koeajolla ja siihen tosiaan syttyi ne epsiviat ja kaikki, mitä mä vettiin sitä sutia. Siellähän oli takajarrut loppu ja voin sanoa niille, ketkä lähetti itse hakemaan sen saakelin auto sieltä, niin. Jos ette puhu sujuvaa saksaa ja ymmärrä, miten Saksan byrokratia toimii, niin ottakaa se automyyjä ja sanotte, että tulee hommaan teidän kanssa ne siirtokilimet. No. Jos ette ole ollut niin varmoja siitä auto-ostosta, että olette Suomesta ottanut vinnillä ne siirtokilimet. Joo. Nimittäin se ei ole mikään ihan niin yksinkertainen projekti. Jos mä ihan väärin muista, niin mä kävelin 4 kertaa ne rakennukseen uudestaan sisällä. Mä kävin välillä siellä. Rekisteri, missä ne tekee niitä rekisteriklipiä, niin sillä kojulla. Tämä piti kävellä ees takaisin ja käydä taas leimaan joku lappu ja maksaa joku maksu ja taas mennä sinne ja maksaa sinne ja taas sieltä jotakin lappuja ja mennä sinne ja siihen tuli leima ja sitten mentiin takaisin ja sitten se teki kilivet ja sitten mentiin vielä sinne sisälle ja niiden kilipien kanssa ja sitten niihin tuli joku verotarvot ja mitähän muuta. Ja voin sanoa, että en olisi itse ikikunapäivänä sieltä kilivillisenä autona lähtenyt pihaan. Joo. Ja sekin oli justi, kun siellä oli se korona-aika, niin siellä oli semmoinen tehty semmoinen niin
elokuvassa baariin semmoinen kato menee semmoinen. Joo. Tai lentokentillä on se. Joo, että ei. Niin semmoinen pujot. Niin ja sitten siellä oli katon vielä ne metrin välit. Piti pitää se 2 metrin väliin ja maskinaamalla. Ja... Ei sentään tikkua työntänyt nenää siellä matkan varrella. Ei, kyllä. Eikä lentokentälläkään. Eikä. Siis ei, Saksahan sai. Ei siinä ollut. Niin kuin, siinä ei ollut sitä matkusta, mutta se Ruotsin matkaaminen oli. Ja... Joo. Mä olin sitten, että mä lähden Viia Baltiikalle. Ja tämä yksi kaveri sanoi sitten, että älä ihmeessä, että se oli elokuuta. Että siellä on pirunmoiset työmaat ja siellä on koko Baltia, siis koko Keski-Eurooppa on siellä liikenteessä. Älä lähde sinne, siellä on pirunmoiset ruuhkat ynnä muuta. Niin kuin se on vielä kesälomakuukausia siellä. Niin, Keski-Eurooppa silloin lomalla, niin se on aivan, niin kuin, se on aivan kaoottista. Joo. Mutta no eipä tässä sitten paljon muuta, että muutako Rostockiin ja mä tuun sitten katoon Ruotsi, että mä hurraan sen Ruotsin läpi siitä. No, minä pakan lähin ja palaten tähän autohiffiin. No, minä kun lähin ja mä olin sitä tunnista portteria kuunnellut ja yrittänyt säätää, että sieltä jonkunnäköistä musiikkia saisi pihalle siellä. Pirun toosasta, no eikö, ei äänikirjaa pystynyt kuuntelemaan kunnolla ilman, että joku... Mä häirittelen. Niin. Ei muuta kuin tuo... Mä kuuntelin Plantroniksilla sitä äänikirjaa, joka ei voinut, siis en mä pystynyt... Niin, laittoi radion kiinni ja korvanapista kuuluu. Niin, tämä äänet pois siitä, kun siinä oli navigaattori siinä kuitenkin. Joo. Niin. Ei tarvinnut millään mapsilla. Ja siis olin mä niinku reitin kattonut suunnille, että tiesin, että minkä kaupungin merkkejä mä seuraan. Niin. Sen verran kumminkin ajanut, että osaa suunnistaa kyllä ihan vaan kylttien perusteella. Kyllä. Niin. Niin ja sekin, ja silloin kun ekoja kertoja, kun työn puolesta lähti Ruotsiin ajamaan, niin siinä autossa oli, mitähän se oli, 2014, kun mä lähdin ekaan kerran. Oli vuodelta 2006 oli ne kartat. Niin, tuo Ruotsin puolen E4, tuo rantat, niin se on vähän muuttunut sitten siitä. Se on pikkusen. Niin se Kaaliksin, ennen kuin Kaaliksin kylään, niin se kiertää sitä rantaa pitkin se tien. Niin se ennen ajettiin sitä kylään läpi. Se on vähän niin kuin Lahti nykyään. Se peteli siellä, se oli hyvä. Siinä oli vielä vanhansa Karminissa, niin se oli semmoinen maastoauto. Mutta no tuo ainakin oikeassa paikassa, että tuolla maastoautolla pitkin mettiä. Joo, se oli ikään kuin TomTomissa, kun sain kanssa vaihdettua sen maastoauton. Niin sain. Jossain vaiheessa piti vaihtaa sen maastoauton, kun se meni enemmän metässä kuin tiellä. Mm. Vaikka ajoi ihan niin kuin Suomen liikenteessä. Niin, kyllä. Mm. Tullut itse suhattua kutostietä ja mikä sitten tuolla seiskatie. Tulee niin kuin Vaalimaalta Helsinkiin. Siellä onko se vähän muuttunut liikennejärjestelyt sitten, kun TomTomi on 5 vuotta vanha, niin se ei osaa sinne päinkää siellä. Ei varmasti, ja mä en vielä nykypäivänäkään, niin no mapsista nyt katsoo, että missä se on, mutta yleensä mä niin katon vielä sitten zoomailen, että mistä se ajattaa, kun se saattaa ajattaa ihan mistä. Jostain asuinalueen läpi niin, tai niin, jostakin kyllä. Saattaa mennä. Varsinkin kun tuollaisella 25-metrisellä tai pitemmällä. No mäkin ajoin nyt viimeiset 3 vuotta vielä ennen kuin jäin koti-isiksi, niin tai YH-isiksi, niin kotijalakkaan töihin, niin mäkin ajoin sitä 33,5 metriä. Niin. 2 kärryä. 2,5 kärryä perässä. Ja... Niin, tai puolikas sitten oli vielä jäykkäosana. Niin, eikö niin kuin niin. Tai 13 metrin kärryä peräkkäin. Niin. Sekin tuli vähän yllättäen, että piti jäädäkin kokonaan kotiin. Tosiaan Pasille esitteli aamulla tuossa, tai aamupäivällä, kun tultiin tähän, niin että tuossakin olisi tuommoinen PowerSetillä ostettu 3000 euron arvoinen setti seisoo tuossa vuoden päivät. No yli vuoden. Niin. Toissa jouluna ostin itselle joululahjaksi nuo sinun. Ja vielä ei ole missään kiinni. Ei ne ole. Niin on ihan rännyy setti jollekin. Ei muuta. No sen verran on muuttunut, että tosiaan Fasti Jessin kanssa vaihdettiin. Se antoi mulle muutaman markan rahaa, niin se sai multa sen upouuden kolomiassa. Ja joo. Se otti sitten, mä otin siltä sen kolmosen. Sillähän oli kolomiassa ja kolmonen siinä aiemmin.
Niin nyt sillä on 2-3S. 2-3S, joo. Se on paremman näköinen, niin se sopii Jesse siihen. Eikö siinä ole joku... Niin se ei kato pystynyt, vaikka ne oli linkattuna, niin se ei pystynyt käyttämään sitä uutta softaa. Niin, joo, kun... Se ei pystynyt käyttämään 480, mikä se on se viimeisinen on. Ja sitten vitonen on siihen akopohjassa. Niin. Joo. Siinä kyllä... On kyllä se, semmoinen sudenkuoppa, mihin moni varmaan on. Sen saa ihan tillin talliin, jos lyö sen vitosen softan ja rupeaa säätää sitä ei-akoa. Kyllä. Joo, ja siinä oli siis, siitä jää puuttu jotakin ominaisuuksia ja muuta. Mä en muista. Jesse varmaan, jospa se jossain vaiheessa tulee kans haastateltavaksi. Niin, katsotaan, jos tämän saa kannatusta tai suosioon, niin ruvetaan reissaamaan. Mä istun taas 4 tuntia junassa ja katsotaan, missä vaan sitten. No, todennäköisesti Porvoos. Niin. Ja sä oot varmaan Matinkin siinä samassa syssysässä. Se voisi olla. Sieltä kanssa tulisi tarinaa ihan. Ihan varmasti on, joo. Mä en Jessestä tiedä, mutta Mattihan ainakin on ollut silloin aikanaan Impedastuningin. Että sekin on niin Tuningin porukasta se on niin lähtenyt. Niin. Silläkin tämä homma. Jostain se kärpänen pitää saa. Mm-hmm. Tai sitten ostaa vaan semmoisen auton, missä on niin pieni kontti, että se voi täyttää hifiillä, että voi heittää reissukasin takapenkille. Niin koko ajan. Ja minä tein. Mm-hmm. Ostin sen vitos golfin sillä. Mm-hmm. Extempore. Kävi huolattamassa toisen auton ja vaihoin auto siinä sitten ihan lennosta. Ja en edes sitä vaihtanut, mikä oli huollossa. Se oli kallis, piti huoltaa ja ostaa uusi auto. Voi voi. Ja sillähän piti tulla Emma jo sitten ESQL, mutta sitten tuli just se korona-aika ja sitten mä vaihoinkin auto ja se muuttuikin ESQ:hun. Mutta joo, toi Porteri on kyllä semmoinen ihan, ei siis hyvä auto. Ja kun tietää tämän, minkä kokoinen, montako jalkaparia tässä katon alla on ollut, niin se on ihan kyllä semmoinen järkevä ostos. Muuten melkein joutuisi menemään 2:lla. No siis jouduttiinkin silloin. Välissä jo menemään 2:lla, kun oli kato 5 lasta. Niin. Jouduttiin kulukenkin, niin lähdettiin johonkin, jos koko porukalla lähdettiin, niin... Se oli ajattava peräkanaa 2:lla autolla. 2:lla autolla, niin tai sitten käydä 2 kierrosta. Niin. Niin, niin. Ja sitten kato, kun oli, silloinkin oli... No silloin oli... Niin, kaikilla oli korokkeet oli vielä. Mun vanhemmilla tyttöillä oli vielä nuo sitten nuo korot niin kuin sillä selkänojalla. Ja joo, niin kuin turvaistuinmallinen semmoinen. Niin, semmoinen koroke. Niin. Niitä oli 2 ja sitten Juliuksella oli vielä, se istui niiden välissä normikorokkeella. Ja... Voi sitä riemua, mikä sitten, siellä sitten, sitten siihen vielä kaukalo ja yksi normaali turvaistuin, niin siellä oli se totki oli hyvä. Siihen sopii hyvin 3 turvaistunta. Joo, se on riittävän leveä ollut. Se oli jenkki, niin se oli tarpeeksi leviä. Sinne on vähän, se on vähän leveämmälle ahterille suunniteltu, mitä nämä japanialaiset. Porterihan kanssa, siihen sopii kanssa. Se joo. On myös leviä. Mutta niin kuin, kyllä täytyy sanoa, että sitten mikä meillä oli kakkosautona se, tai itse asiassa mä kävin ostaa sen jäärotan autoksi muuhun lisäksi, niin se Audi, niin siihen ei kyllä, niin kuin sen 2 turvaistunta, niin ei sinne väliin, niin pari kertaa joutui istumaan siellä, niin että sinne turvavyötä ei tarvinnut laittaa kiinni. Mm. Ja ei sieltä olisi kyllä sieltä 2 turvaistumien välistä, niin ei sieltä olisi päässytkään. Joo. Kyllä se tuntui, kun sieltä lähtikin, niin kyllä sai kammeta. Että kyllä se on noin, niin kapea se takapenkki jo sitten, että Sen voi sanoa, että se on 20 senttiä ovien välistä kapeampi. Kyllä. Joo, ja sitten tosiaan, kun kävi homma sen Porterin ja pääsi Suomeen ja sai ajettua sen yhteen kiveen sen toisen helman tuossa heti, kun se oli ollut ainakin 12 tuntia Suomessa se auto. Niin... Totta kai. Se on aina. Se pitää vitutuskäyrän saada niin heti sillä tavalla. Joo, mitä uudemman auto ostaa, niin sitä varmemmin se kopsahtaa heti. Se on sama, niin kuin mäkin lähdin työajoon, niin uudella autolla. Se oli ollut talossa 3 viikkoa. Niin saatana mä ajoin sen ison jalkaa yhdellä tietyömaalla.
Niin puskuriin tota, niin semmoinen 30 senttiä pitkä naarmu. Onneksi on just silleen, että se ei ihan näkynyt, kun suoraan katsoi eestä, niin just sillä puskurialla. Mutta kyllä, kyllä se vitutti, kun 3 viikkoa vanhalla autolla vetää se iso jalka. Niin kyllä, kyllä sen tietää, että se ihan varmasti se sattuu silloin. No niin tekee. Mutta joo, tosiaan sitten tosiaan, kun piti alkaa portteri niitä hifejä katsomaan. Ja mä kerkesinkin sitten, mä hommasin tuosta Oulu Audiokaupalta Soikosomilta kävin hakemassa, niin mankkaan mä menin ostamaan, mutta loppujen lopuksi mulla oli 4 Ground Zero niitä radioaktiivin 6-tuumaisia ja sitten noin. Mitähän muuta? Mä en jotakin muutakin. Tiedätkö mä edelleen muuta, mihin niistä osaa mennä? Tiedät. Herkkupajalle Scaniaan. Mutta sieltä se vaan pikkuhiljaa lähti. Se oli niinku 21, kun se rupesi. Niin kuin, ei kun, 20. Niin se rupesit jo silloin laittamaan. No sen mankan mä vaihoin jo silloin heti. Joo. Ja sitten alkoi se selvittely, että kun kaikki puhuu DSP:stä ja kaikesta muusta. Ja... No mä sitten hommasin DSP. No en mä saanut kytkiä sitä. Mä alkoin etsiä ohjeita, siis kaikkia vanhoja foorumeita, kaikkia tutkimaan. Miten semmoinen... Mutta niin, eihän missään vanhalla foorumilla uudesta laitteesta. No ei luekaan, niin. Ja sitten YouTubesta yrittää kattua. Ja... No eihän mä sieltä. Sitten mä löysin PS Soundin, mä löysin sieltä sitten. Joo. Ja niitä silloin yritin siinä opiskella ja ei jotenkin, ei. Se ei niin kuin siinä vaiheessa, se ei tuntunut se homma niin kuin huonostikaan omalta. Ja... Sekin sitten vähän mielipies saattoi muuttua tässä matkan varrella, mutta tosiaan niin sitten... Aikaa meni ja minä etsimällä etin ja sitten tuli 2-1 kesää. Ja tota, mä alkoin rakentaa sitten 3:lle. Eikö niin joo, mä ostin Soikolta 2 uraaniumin 10. Ja tätä uutta saa. Joo. SQX, niin joo. Niin. Ei. No, kuitenkin. Joo. Niitä 2. Että niitä porterin konttia. Mä tein mahdollisimman matalan koteilo, että se, niinkö, se tulee 2 elementtiä putki keskelle. Jää vielä säilytystilaa siihen päälle. Niin, että mä saan lastenvaunut ja kaikki siihen päälle. Siis kyllä. Se koteilo on suunniteltu näin, mikä siellä on. Kyllä. Alun pitäen. Mutta siis sehän on kato pitkä se koteilo. Niin on. Semmoinen matala. Niin, matala ja pitkä. Sitten siinä on laitettu 2 siihen päälle ja vahvistettu niin päälle. Se on selkä noin. Se ei laittaa ja sattua. Teippirulla olisi mennyt hyvin siinä. No menihän se. Niin. Se olisi unohtunut siihen, jos et olisi huomannut. Joo. Niin. Tota noin. Joo. Niin alunpitäinen suunnitelma oli, että siihen pannaan 2 uraaniumin 10 ja siinä ohessa sitten mä alkoin selvittelemään noita hommia, niin löysin sitten Pasin turpoetanakanava. Eli puhutaan siis, no siis 20 mä aloitin ja 21 myötä vattiin ekaan kerran Ylivieskan kisassa. Niin oli joo. Sä tulit siellä jutulle silloin. Niin oli ja Piirosen Juho oli kans silloin siinä. Sitten mä niin... Ennen sitä oltiin jo viestiä vaiheessa. Joo. Ja siellä sä sitten tulit jutulle. Ja sitten oli Seinäjoen kilpailu, kun mä olin... Ei ollut, eikö mä tulin finaaleihin. Ei kato, silloin me soitettiin ekaan kerran. Niin taisi olla, joo. Mä olin kato tuolla Hokkasen Marko naisystävän luona. Niin joo. Mä olin siellä viettämässä ja niin niiden kanssa iltaa. Niin olikin, joo. Niin silloin me soiteltiin ekaan kerran. Vittu olit kännissä, mutta niin oli kyllä muukin. No, kuuluu asiaan. En mä kyllä muista, olinko mä itsekään ihan selvinpäin. Mutta siis 21 niin vuodessa ollaan nytte. Eli 2 vuotta. No. 2,5. Mikä 2,5 vuotta sitten? Niin silloin niin porterin rakentaminen lähti... Lapasesta. Niin. Tai no sehän lähti Lapasesta, että kun siihen piti vaan vaihtaa mankka. Niin. Sinne tuli Alppinen 650 V650 PT. Mä en ymmärrä, miten te onnistutte muistamaan noin
sarjat. No, siis, en mä, siis se vaan jäi jotenkin mieleen. No mä muistan, että sulla on jakotaajuus 4188. Sitä mä näpyttelin tänään monta kertaa. Mutta siis, et soitti. Mä oon niin ihmeellinen, että ei oo muuten ihan niin kuin... No ei oo yleensä, se on se 3500. Mutta siis soitti, me mennä sit vaihtaa. Joo. Ja sitten siitä piti tulla jo partipussi. Ne piti tulla aktiivisena. Miten se oli? Mä en muista, mutta se oli hirmuinen määrä. Mehän oli ne rinkulakin muuten paikalla. Ne on muuten vieläkin, niin se, niin se takapilareissa niin on ne kuumaliimat täpit siellä. Ne näkyy siinä. Joo. Eikö mä ottaisin muuten hiivaa ne pois silloin viime vuoden emmafinaaleihin, mutta siis niin se oli pitkä ajan. Liima täpit vielä. Niin se. Sinne piti tulla aika monta diskanttia ja... Siis kaksi tienä noita Rainbow Sidelineja. Mullahan oli niitä parhaillaan, niin niitä 8 paria. Plus sitten, niin mulla on vielä olemassa ne Audi-vanahakki vielä, nekin piti tulla mielessä. Niin, eli puhutaan siis kaiutin 16-20 kaiutinta. Plus. Diskantit. Siis takatillaan piti tulla ne 3 kertaa diskanttia 6 midi. Joo, ei kun 2 kertaa, joo, ja sitten piti tulla ne uraniumin laajurit, piti tulla siihen keskelle siihen. Joo. Niin olikin, ja sitten... sitten niin jo takapenkkiä alle, ne on tehty ne kotelokkiin niihin takapenkkiä alle ne 6 niin, niin missä ne on ne vahvistimet. Niin nyt on vahvistimet siinä. Niin, tai niin kuin niiden taakse. Mm. Siis vahvistihan piti tulla siihen, iPaulihan piti tulla siihen keskelle. Samalla lailla, miten se nyt on tehty, mutta siihen keskelle vaan yksi. Joo. Ja sitten piti tulla jotenkin, mä olin se suunnitellut, että se tulee se pinta siihen ja pädä. No, mutta sitten se jossakin vaiheessa sekin ajatus, kiitos sinulle, romukoppaa. Että vähän, mutta ne kotelot on tehtynä. No se on hyvin aloitettu jo. On. Että jos pikkusen selkeyttäisi tätä tilannetta ja ottaisi pikkusen kaiuttimia pois, jos laittaisi vaikka vasemman ja oikean kaiuttimen ja sanotaanko, että se enempi ei välttämättä ole parempi. Ei. Meteliä saa kyllä aikaiseksi, mutta sillä saa vähän ongelmiakin. Joo. Sanotaanko näin, että ei se ainakaan hyvin olisi soinut, jos olisi ikinä toteutunut sen niin. Aseen. Mutta kyllä mä sanon, että viimeiset haaveet siitä, että sinne kattoa asentaa mittaa, oli siinä vaiheessa, kun otin sen, kun mä alkoin vaimentaa sitä autoa sitten jossakin 2-1 syksyllä. Joo. Niin, silloin mä purin sen ja... No nääkin näytti sen nostaa. Omenamehua. Joo. Pidetäänkö tässä vaiheessa tupakin mittainen tauko? Joo. Oi tallentaa. Täällä on vielä 26% 1,3 gigaa. Täytetään tää. Pitäisikö munkin tää? Omenamehu. Oi. Aika väliettyminen lämmintä oli tuu. Joo, se... En muista juua välissä, kun niin paljon asiaa. Ei katkenut ääni tuolta, ei. Ei ole katkenut, hyvin se. Ja sitten, että mihinkään me jäätiin tässä omenamehun täyttöön. Ootapa nyt, me oltiin tultu sieltä ja me ei oltu vielä Kalajoella asti, me ei oltu. Niin se jäi se portterin alkuperäinen suunnitelma vielä kesken. Niin, se oli vähän rajua. Joo, ja sitten oli tosiaan ihan puheessa, kun puhuttiin sitä takatilasta. Niin oli, joo. Eli tosiaan ne portterin takatilaa sitten piti tulla tosiaan ne 2 erillissarjaa uraniumin laajurit. Sitten oli ne Ground Zeron 6 puokki
passot. Ne oli jo. Hei muuten, se oli muuten ne 20 piti tulla tuohon keskipenkin alle alun. Ja se kotelo on olemassa, mikä on tehty siihen. Se on tehty niin justiinsa, että se sopisi. Joo. Niin siinä tuli ongelmaksi se, että kun mä olisin halunnut, että ne ei tule yhtään ulos siellä. Mm. Tuli liian lyhyt sitä kotelosta ja se jäi just liian kapousaksi, että mä olisin joutunut ruuvit laittamaan, kato viisteessä, että se olisi tänne kansilevy. Joo. Se oli aivan justiinsa. 18 millin koivuvaneerista tehty semmoinen. Niin. Se on... Siellä, mihin huomenna mennään, niin siellä tupoksessa siellä se on kassaamatta se kotelo siellä Skorpion takapenkin lattialla. No niin. Niin, niin. No, sekin on kohta saanut vesiongelmaa, että siitä ei ole enää mihinkään. No ei, se on kuule, mä veikkaan, että se ruostuu se aikaisemmin se Skorpio sitä ympärillä ennen kuin se kotelo sieltä menee miksikään. Se on ainakin kuiva. Joo. Se on 10 vuotta seissyt kuivassa hallissa se auto, niin se ei ainakaan niin kuin... No ei. Siellä ei enää kosteutta ole. Ei. No se tää on... Onneksi on tilaa seisottaa autoja kuivassa, ettei autoja pääse säätämään sinne. Pääsee. Eihän se Skorpio ole haitollut. Niin. Isompi homma. Silloin alkaa purkaa se mun koko autohifin varasto sieltä pohjan alta pois, että se saa pois se auto sieltä. Niin. Ottaa se pois. Joo, se... Sitten päästiin tähän, että ruvetaan selkiyttämään ja... Niin sitten pikkuhiljaa sitä alkoi vähenemään ja... Niin se kolmas, niin se kotelo tosiaan, niin sehän piti ostaa se kolmas sitten, kun mä tekin, että se tehdään matala, että se tulee varmaksi, että 140 litraa. No se on melko lailla, ei laskettu edes, vaan mitattiin vaan, että 0,5 tuosta tehdään näin. Tein alkaa mitta, vittu 216 litraa. Ja silti mä uskon se kotelo. Ei herran jumala. Eihän siihen 20 voi millään ottaa. Se oli niin matala. Eihän se voi iso olla. Niin. Ja siis, sitä ei ole mietitty, että se leikataan, sitten tehdään semmoinen niin V-mallinen, mutta no ei setkään ole sitten hyvä, kun miten näin siihen kerät sitä tavallaan siihen päälle sitten, kun on koloa keskellä. Sitten se jää hölmön näköiseksi, jos siinä on joku välilevy ja siihen jää semmoinen dääpä. No mikä oli ratkaisu? Ostetaan yksi passo lisää. No yksi passo lisää. No, me ostettiin yksi passo lisää. Mutta siinä vaiheessa, kun se ostettiin se kolmas passo, niin sitten oli jo, se oli muuten siinä ostoslistassa, kun oli jo heliksi. Just niin, mitä tänään katsottiin sitä kuittia. No, joo, no, se oli siinä kuitilla se kolmas uraani. Joo, niin se mihin sä sit kirjoitit muistiinpanoja takapuolella. Niin. Tussilla. Sanotaanko, että aikaa on mennyt, että takuut on jo ohi. Joo. Niin, no, PowerSetin Pasille vaan onnittelut syntymäpäivän johosta tässä ohi menneen kanssa, kun tätä nauhoitellaan, niin tänne se taas vissi se virallinen päivä on, vai huomenna. Niin, siinä joku somepäivitys oli. Oli, joo. Pasi 50. Niin. No. Niin, Pasilta silloin tilasi sieltä sitten. Sitten tuli Ground Zeron uraaniumin nuo midit ja kahdet eri keskarit. Se oli siinä, sitten onkin mun ensi essiin tämmönen autohyvinkanavalla nää pittit sitä. Niin mä en ollut sulle edes vielä puhunut mitään, että mitä mä olin tilannut silloin, olinko mä iltapäivällä tilannut ne vielä sitten. Niin se taisi olla. Mä olin iltapäivällä tilannut ne systeemit. Ja sitten mä olin omassa pienessä mielessäni, kun mä olin PSA-audin videota katsonut, kun se rakensi sitä Insigniaa, kun se teki ne midikotelut. Joo. Niin mä sain siitä sen idea sitten tuohon mun astilautakotelohommaan. Ja... No ei mennä asioiden ehdelle. Tosiaan tilattiin ne. Niin, olihan mä välissä kerännyt sen priiman tilata jo. Mä en ollut sulta kysynyt mitään. Mä olin tilannut vaan sen priiman, että mä saan sen ne diskantit aktiivisena. Ei, siis kyllä se oli mulla silloin aikoinaan kanssa tosi kova vaihtoehto. Kyllä se niin kuin paperilla se näyttää tosi... Joo, näyttää. Siis niin kuin äkkiseltään, niin just se, että... Ja sekin, että kun mulla kävi se, että kun mä niin kuin oletin, että Audi on vaan se yksi, niin mä latasin Pitbonin ohon. Niin. No mähän näkki sieltä, että näitä saa tällainen muutettua.
Että ei siinä ole mitään ollut. Olihan siinä rajoituksia kuuarvossa ja muuta, mutta siis se, että kuitenkin niin, että mä olen, että se on sama ohjelma. No eihän se ollut. Niin. Yllättäen. Yllättäen. Joo, siis siinä Audisonilla ei ole pahakaan ongelma se, että kun jokaiselle laitteelle on oma ohjelma. Niin. No nythän se on vissiin muuttunut. Että niin kuin... Joo, ilmeisesti joo. Ja sitten sinne on tullut kaikki, siis eikö siellä ole nyt rajoittamattomat ekut ja... No hyvä, hyvä, jos on tullut. On, on kyllä... joo. Siitä oli joku kanavalla joku live. Joo. Tämä on ihan vaikka tutkija. Mm-hmm. 1,5 vuotta ollut, että minua ei oikein kiinnostanut mikään. Mm-hmm. Se, että... Ymmärrän kyllä, on asiasta puhuttu. Se, että kun ei ole ollut rahaa tehdä yhtään mitään. Se, että kun vuode on tota, niin Kuopion rajojen sisäpuolella, että ensimmäinen lenkki oli, mä kävin Karttulasta hakemassa vähän koteloita, niin se on mun pisin lenkki vuoden aikana. Mm-hmm. Ja puhutaan siis 40 kilsaa suuntaansa. Mm. Niin. Niin. On tullut makoiltua kotona ja lenkitettyä koiria. Mm-hmm. No, nyt lähit tänne. Joo. Tämä on opettelemaan junalle kulkemista. Mm-hmm. Mutta on se. On, joo. Mutta siis Audisonin jääti. Niin, tosiaan. Jossakin vaiheessa tuli se Audison Priivo ja sitten se myyti. Joka... Mutta olen mä näin sen joku vaikka, mä näin sen johtosarjankin. Joo. Sen, että saa Mankalta sen. Sekin oli, mitenhän mä olisin vielä ajatellut? Siis mä en nyt muista, miten mä olin niinku kytkemässä. Oliko sulla etupää oli toiseen niinku S-kuuhun ja takapää? Ei ollut, kun siis se kaikki piti soida aina yhtä. Se oli niin, se kaikki piti soida yhtä aikaa. Tietenkin. Niin joo, ja ne oli sen takia tuli neljäntä crowdsarja, kun ne piti tulla midi, Oway Midbass. Joo. Ja sitten piti tulla ne Rainbow vielä kaksi siihen, ja siis se oli varmaan, mä en enää muista. Niitä oli niin paljon niitä kaiuttimia siinä ovessa, että siihen ei ole se oven kahva olisi mahtunut nippa nappa. No, en ole ihan varma, olisiko sekin pitänyt, että olisiko pitänyt laittaa sähkö. Se, ei. Varmaan luultavasti olisi ollut helpoin ratkaisu jo siinä vaiheessa. Kyllä. Ja sitten semmoinen kevyt kampasuoto sinne auton taakse. Joo. Mä silloin 2 vuotta sitten Salzburgissa kuuntelin yhtä Briteistä tullutta autoa, niin siinä oli aika paha kampasuoto. Silloin mä vasta tajusin oikeasti, mitä se tekee soundille. Mm. Siinä kun käveli auton takana, niin kuin wow, wow, wow. Mm. Joo, erittäin mielenkiintoista. Joo. Joo, mutta sitten nyt mennään siihen Pasin tilaukseen. Eli sitten tilattiin, no silloin ei niin kuin hirveästi... Niin kuin muuten RCA-sta eikä mistään, mutta sitten ajattelin, että kerta kun tämmöistä äänenlaatuautoa, että otetaan vähän paremmat RCA-t, että ei mennä ihan niillä Stake 1. Tai eihän toi Jessekään huonosti pärjännyt, vaikka se Stake 1 S-säkisästä. Ja siis Fourin. Niin, joo, Four Connect. Tuota noin. Stake 5 tilasi siihen ja... Siitäkin taisi olla aika monta variaatiota, mihin mikäkin tulee. Ja... Niin joo, niin. Ja olihan mulla jo ostettuna ne autostudion päätteetkin. Mähän kerkesin ne ostaa jo silloin, kun mä ostin sen Prima. Ja onko ne mustat, missä on se soikea loko ollut siinä? Siis referenssimarkki, joo. Siis joo. Joo. Mulla on vielä yksi pari jo uusia vielä. No niin. Tai itse asiassa huomenna ei enää koko paria, kun ei jääkö se kaksikanavainen enää hyllyyn ja se nelikanavainen serkkupoika aika ostaa sen pois. No niin. Niin. Että kohta rupeaa olemaan autohivi, että se on pelkästään autossa, ei laatikossa. No onhan tuossa laatikossa. Paitsi noin laatikot niin. Tuossa niin, eteisen niin, urmassa. Niin ja paitsi ne 3 e-paulia, se Ground Zero 1300, ne. Sitten ne 26 puokkia, ne 2 hydrogeenin 12. Se 10-tuuma etusupi heliksikin, mitä mulla on siellä ottamassa. Se on sama, kun mä menin varastoon ja katsoin, että tuossa on 3 laatikkoa ja OVH on 3 tonnia. Mm. Siinä ne seisoo hyllyllä, mutta ei ole kiinnostanut autoa pistää. Mm. Tosiaan, niin ei mennä vielä sinne hallille ja koko siihen varastoon. On siellä useampi euro on kiinni siellä varastossakin. Mutta ei tullut autostudioakaan tuonne portteriin. Ei, siihen
siihen sitten tuli, mä en tiedä mikä siinä oli. Eikö niin joo? Mulla oli silloin koekäytössä, mulla oli ne Audin vanahat, ne uraniumin laajurit ja sitten ne vanahat Soundlinein diskantit. Eli ne oli niissä... Se on se 80 SQX. Eikö kuusi? Eikö niin 60? Niin, kuusi, laajuri. Eikö niin? Niin kuin 80 on se keskiääni. Niin. Joo. 80, että ne tuli sitten sinne kojikselle. Joo. Sitten loppuvaiheessa, mutta välissähän oli, sitten oli se yksi autostudio. Se DSi oli mulla koekäytössä. Se oli se autostudio nelikanavainen siinä. Ja mulla oli kontissa oli se yksi uraniumi, mistä mä vähän lämmitin ne keloja. Ja tosiaan, kun asennatte tuplapuhekkelaista, niin katsokaa oikeasti, että ne... Menee oikeaan vaiheeseen. Kyllä. Elikkä... Eli ne menee, miten sitten kytkettäkin, että ne, jos yhteen oomiin, niin ne plussat menee plussiin ja miinukset miinuksiin. Eikä sillä lailla, että toisella puolella plussat menee plussa... Mitenhän se? Eli toisella puolella plussa menee plussa ja toisella puolella plussa menee miinukseen. Niin. Eli kun signaali tulee, niin kartio ei liiku mihinkään. Se tuottaa pelkästään lämpöä, ei ääntä. No tuotti se ääntä vähäsen. Vähäsen, kyllä. Ihmettelin vaan, että ei tämä soi. Joo. Ja minulla oli se autostudio toinen kaksikanavainen siinä kiinni. Ja ihmettelin, että no, ei, eikö tämä ei vaan jaksa soi. Niin. Onko tämä näin surkea? Syytin sitä vahvistin. Eihän omassa asennuksen voi olla. Ei voi olla. Saatiinko paremmilla asentajillakaan? Niin. Kuulemma en ole ainoa. Niin, niin. Ja kyse ei ole minusta, mutta eräästä maahantoijasta. Mä veikkaan, että jokaisella on varmaan joskus käynyt jotain vastaavaa. Niin no, joka tappauksessa ja sitten... Niin, sekin tosiaan sekin piti selvittää se, että ne on... Ei voinut katsoa sinne suljetun supparikotelon sisälle tosiaankaan, vaan se piti laittaa ison tonni 800 monopäälle siihen vielä sitten. Mistä ne löylyä lisää? Niin. Kyllä se rupeaa liikkumaan siitä. Rupeaisi liikkumaan, mutta sitten alkoi haisemaan. Ja sitten kun suljetusta kotelosta se ei heti tule siellä hajuun. Ei. Että kuinka kohan paljon saat sinne löynyt löylyä, että se haju tulee ulkopuolelle suljetusta kotelosta? No. Se alkoi jo liikkumaan. Niin, kyllä se... Joo. Niin. Refleksistä se tulee aika nopeasti. Joo, se kyllä tulee. Niin. Mutta suljetusta se ei kovin herkästi pääse ulos. Ei. Sanotaanko näin, että DD ei ole ainoa. Groundserollakin on nykyään mustalakkaisia. Subwooferit, ainakin yksi. Niin. Mutta se toimii. Eikä niin. Rohise, eikä... Se ei ole purkaantunut vielä. Mutta kuinka kauan se kestää sitten näitä Suomen lämpövaihteluita? Siellähän se on autos. Kokkelin mä sen verran, että käytin mä siellä pistokattopaikalla. No toimii. Niin. Ihan niin kuin asiasta... Muualle, niin tuossa totesi, että meillä on patiolla ollut viime kesän jälkeen lämpövaihtelua 82,4 astetta. Vaan. Siellä on käynyt 50 meillä lämpömittarissa ja 32,4 ollut pakkasta parhaillaan. Se on lopettanut 50 mittaamisen siinä meidän patiolla. Mm-hmm. Ei huono. Että... En tiedä, kuinkahan kylmä meilläkin on ollut kyllä. Kyllä se taisi siellä 3-5 kylmemmällä puolella käydä silloin parhaalla. Tämä ei kastunut töissä kinttaut. Ei. Eikä mennä hukka. Mutta me ei päästä kyllä tätä porterisaakaan ikinä ei. Loppuun. Ei. Siinäkin on ollut niin paljon vaiheita. Ja ei ole edes vielä päästy purkamaan sitä autoa itse asiassa, kun sitä tavaroita on tilaa tulla jääpäin. Niin. Eli tosiaan se AI-Sonikin. Miksi ne vahvistimet tuli, oli loppuviimein se, että siinä autostudiossa, mikä ei todennäköisesti johtunut siitä, vaan siitä DSI:stä ja siitä, että ne oli aku vieressä siinä. Niin olihan mulle, eikö olihan mä purkanut, mulla oli se vänkärin tankki jo pois. Niin. Olin mä sen verta purkanut, niin. Että alaku oli päästy. Niin, niin. Sitten sitä oli koko talavi oli vaimennettu sitä autoa. Sitä kattoa. Sitä mä vaimensin. Mä kävin aina. Mä vein auto sinne. Meinkö mä perjantaina. Ja sitten lauantai vaimensit. Lauantai vaimensin.
Ja vejiin niitä, ne päävirta johothan mä vettiin. Joo. Ja ollaanko me nyt sitten niinku 22 kesässä? Ei olla vielä, kun siis se oli, sitä, se oli ydin, keskellä talviahan mä sitä. Mä aina kävin sillä tupoksi, mä aina sulatin sitä sen päivä siellä. Niin joo. Silloin kun oli kova pakkas, niin se aina suli päivä siellä, niin kun mä pystyin alkaa liimaa sinne. Joo, niin eli se on 21-22 välinen niin talvi. En mä finaalien jälkeen, ja siinä näkyy siinä 2-1 liveensä vielä, kun mä kävelen sua vastaan. Silloin ennen kuin, just ennen kuin meidän piti lähteä pois. Mä tuon sanon sulle heipä. Niin nää sen kameran, jos kävelet mulle vastaan, ja joo, ensi vuonna nää oot täällä. Mä että niin kuulemma. Olihan mä. Ja niin. Täytyy sanoa, että se oli kyllä niin vaiherikas. Vaiherikas kesä kuin olla ja voi. Eli tosiaan suunnitelmana oli, että sinne tulee Kojikselle ne uraniumin kolmituumaset. Eli ne 80-kymppiset. Niin, mitkä ne on? Ei se... malli on mikä on. Joo. Joo. Kuitenkin. Tai sitten toisena vaihtoehtonahan mulla oli ne, mä ostin ne 400 € Domekesta. Joo. Ne on vieläkin mulla siellä, ne on koskemattomana siellä. No niin. En ole hävittänyt niitä, ne on tallessa. No se on hyvä, ne on tallessa. No. Tai mulla oli sitä oviasennusta, että mä voisin niitä hyödyntää. Tuossa noin. Ne olisi liian helpot asenta. Niin. No mitähän ei voi tehdä helpolla. Paitsi se mä oon hoksannut, että Porterin koelauta on yllättävän helppo. Ja lähet vänkärin puolelta sieltä alta vaan ampuu niitä ruuvoja auki järjestyksessä. Sitä mukana lähet vänkärin puolelta tulemaan. Sitten meisselillä aina vaan näen sen näkkeen. Mm. Se on oikeastaan maailman yksinkertaisin. Kunhan manka oot saanut pois. Niin se on niinkö... Ja rati. Joo. Niin se loppu on vaan... On se 15 vai 20 torksi. Se sähkökoneeseen. Niin kaikki ruuvit pois. Niin, kaikki ruuvit vaan pois. Ja sitten tarvit 10-millisen ja sitten, jos sulla on lyhyt räikkäsarja, niin molemmat jatkot. Ja siihen, se on yhdellä 10-tuumaiselta manka-alta kiinni. Joo. Sitten ne saat sitä sen verran ulos, ne saat ne tuosta ilmastointilaitteesta ja ne saat kaikki siitä purettua. Joo. Niin. Tähän mä valehtelisin, jos mä käytän nyt. Nyt mentäis tuohon pihalle ja muutas alkaa Porterista. Mulla ei kyllä sitä sähkökoneetta, mutta... Näin niinku 11:30 aikaa. Niin, no... Se, jos mä nyt menisin se sähkökoneen kanssa, niin se olisi 12 se... koelauta irti. Joo. Ei toi nyt paha ole. Ulkona autosta, niin siinä on kuitenkin ratit ja niin on otettu, että apsi... Mikä, eikö tuo arpakin niin, se, mikä on virtasuoja, että se ei posahan naamalle. Mikä se on, 5 minuuttia vai 10 minuuttia? 10 minuuttia. Niin. Mm. Siinähän melkein kerkeisi ruuvit irrottamaan. Ja... Ei kerkeä. Vaikka joo, käsipelillä joo ruuvaamaan. Mm. Paitsi että siellä on nyt jostakin, joku on tehnyt semmoiset hienot kikkarikotelot sinne, niin joudut sillä pelkällä ruuvipäällä näin pyörittämään. No se nyt on. Mä ostin semmoisen pikkuräikä, mihin saa suoraan piitin kiinni. On muuten pirun kätevä. Mm-hmm. Se voisi just sopia semmoinen. Joo. Siis, siitä ei tule kuin 3 senttiä pitkä. Kuin. Mm-hmm. Ei se ole. Oi, se ole. Et nää saa silläkään koko. No, sitten pitäisi räikkää niin listahommat. Mihin? Kato 7, niin sitten saa se 6. Mikä se on? Se on joku tuuma. Ei, se on 1.5 tuumaa se on. Ei kun 1/4 tuumaa. Eikö neljäs on? Niin, varttinen. Niin. Että sen saa just se, kun vähän liian tiukkaa, niin sit se on aina jumissa. Niin. Ei, mutta siis se on silloin, kun se on vielä syvä. Se on, ensin se on niin syvällä, mutta se on justiin näin, sä oot taitettua sen siinä mun kotelon välistä. Sinne. Joo. Ne on ne 2 ensimmäistä ruuvia. Mutta no, siitä se lähtee. No siinä aikana se airbagi, mikä rupeaa häviämään. Joka tappauksessa ja sitten se... Me ollaan kyllä rönsylty aika pahasti nyt tässä, mutta no, niin, tosiaan kikkarikotelot Kojikselle ja sitten pilareihin nuo discountit. Ja silloin ostin Laineen Mikolta Emma-finaalien jälkeen, niin ostinko mä jo siellä, sovittiin meillä finaaleissa. Finaaleissa tätä sitten sopia jo. Niin oli joo, että mä ostin siltä ne Nuken 2-2. Joo. Ja no, ei mitään. Sitten
nehän sitten pikkuhiljaa sinne. No sitten elettiin jo kevättä, kun ne lähti, se lähti oikeasti, niin kuin mä alkoin tekemään sitä. Niin, eli ollaan silloin 22 keväässä. Niin, mä otin 2 viikon kesälomaa ennen Oulun kissa. Joo. Se, eikö se oli 2 viikkoa ennen joulusta, mulla oli työputki välissä ja sitten oli se Oulun kisa. Oulun kisa, ja mulla oli silloin, oliko mulla tiistaista lauantaihin, oli aikaa sitten se loppupätkä tehdä. Joo. Mä olinko mä lomalla sitten ja mä en muista ennen. Kovasti mä sullekin viestiä silloin laittanut. Joo, ja mä muuten asuin siellä hallilla. Joo, ja tota, niin ääni myös saatiin aamuyöstä ennen kilpailua silloin. Äänet saatiin pihalle. Ei, mikä me? Eikö me kasattiin sisusta? Niinkö me jouduttiin purkamaan? Me ei kerätty säätää sitä. Ei. Mä olin purkanut ja sitten sitä... Se piti, olisi pitänyt säätää, mutta kun se saatiin ääniin vasta silloin joskus aamuyöstä. Mm. Mikä siinä muuten... Eikö niin se puuttu, kun mehän kasotti se kattoverhoilu ja oli se verhoilun kassaus silloin. No niin joo, kun meidän piti purkaa, niin olikin. No kaikki piti purkaa. Siis se supparikotelo, mikä nostetaan rukilla kyytiin. No niin. Joo. Eli tosiaan se supparikotelohan paisu sitten tosiaan, niin siihen tuli 2 niitä, olisiko ne 2010-2011 tullut ne Nukeen päätteet silloin. Eli nämä, mikä oli nämä... Sinikantiset. Niin, tai semmoiset violetit tänne jo. Niin. Sinivioletit. Vähän vaikea sanoa, mikä se on. Semmoiset sillattavat. Kyllä, joo. Eli siellä on sillattuna 2 päätettä yhteen. Niin, nyt on joo, mutta niin. Siis niin. Ja semmoisesta kalusteputkista tehty kehikko siihen. Kestää. Mm. Ei ole tippunut vieläkään. Mm. Ja turvessu on nostajan matosta niin tehty vaimennuskumia. No 3 vai 4 niitä on päässyt? Niin. Monta niitä on siinä päällekkäin niitä kuvaa? Vasiikki oli ihan varma, että ne ei muuten, nuo ei kestä. Mutta siihen on ne kestää. Koko. Niin. Ootapa, koputa. Ei se ole puuta, ei se ole pöytä, vaan tuo on puuta. Se, että sun 3 viikon päästä pitäisi olla siellä Salzburgissa. Niin... En räjätä enää autoa. Ei tarvitse kattoverhoilua, ei tarvitse laittaa takaisin paikalle. Oli muuten kyllä melko miettiminen, että miten se laitetaan takaisin, kun se koko talve on ollut pois. Ihan varmasti. No oli tänne mukana, kun se pantiin takaisin. Ei, siis mun mielestä olit saanut sen jo niin kuin paikalleen. Ei, kun sinä olit nostamassa sitä. Sitten Atte alkoi sitä vielä pesemään sillä pesurilla ja se vaan levisi se paska siitä. Mä en muista. Minä tekin niitä johtoja ja nää säit omaa autua. Ja... Mm. Se oli aika viuhva käynti silloin. Mä en muista monelta nää tulit. Niin, mä olin silloin nostanut se supparikotelo sinne. Niin olit. Siitä on video, jos vaikin puhelimassa mulla. Niin. Sulle, kun mä sen lähetin, kun mä sen rukilla ajelin sinne ja nostin hollille sen supparikotelon. Tämä olisi varmaan hyvä jonkunlaisia muistiinpanoja tehdä tähän aina välillä. Mm. Pysyt suunnilleen. Ja kyse on tosiaan mun ensimmäisestä Emma-kilpailusta. Ja... Eikö olihan, olihan mulla äänet siinä, kun mä aamulla, kun mä alkoin säätää sitä reokuvaa. Alkoin hakkea niitä aikaviiveitä. Niin silloin paloi se... Niin oli. Se oli silloin perjantai-aamuna palaa sen toinen Nuken diska. Joo. Ja sit sä kävit hakemassa tosta audiokaapalta. Audiokaapalta kävin hakkeen. Sillä sattui olleen Aisonikin S3 ne 22 milliset. Niin. Niin ne tuli tilalle ja mun piti muokata ne pilarit vielä. Että ne passas, kun niissä oli se kromiikehus eikä muovin, se oli paksumpi se kehys. Mm. Ne piti saada passaamaan, niin ja mä vielä maalasin niitä. Enkä mä sen jälkeen, niin joo, mä alkoin sen jälkeen, kun mä olin tehnyt ne reijät sopiviksi, niin mä alkoin sitten vielä maalaamaan ne. Oliko ne maalattu? Kummi se oli? En mä muista. Ihan sama, viime tinkaan niitä hierottiin. Mutta siis äänet saatiin joskus aamuun yöstä. Ei niitä ole edes maalattu, eikä mä maalasin vasta silloin, kun mä lähdin Emma-kissoon. Eikö tuonne finaaleihin? Silloinhan mä vasta loppujen lopuksi niin. Maalasin. Niin koko kesä, se oli ihan
kitti jää puupinnalla koko... koko etupää. Ja olihan se supikot, eihän siinä ollut sitä peitelevyä. Ja peitelevyäkinhän mä tekkin silloin ennen finaalia. Niin. Että ei yhtään niin kuin viime tingassa voi tehdä yhtään mitään. Ei, mutta se, että niin kuin, mutta kun se on se, niin kuin mä sanoin Pasille, että mä oon tosiaan nyt 3 viikkoa vältellyt sitä, että mun tarvii säätää tota autoa. Mä oon niin kuin, ja siis mä niin kuin päätän, että mä oon niin kuin viimeinen viikonloppu, että, niin kuin, että mulla on aikaa sitä tehdä. Totta kai mä pystyn jotakin pientä tekemään viikollakin ja aika vähän, mutta pystyn jotakin. Niin. Mikiittämä. Niin, no kirjaimellisesti mikiittämä. No, nyt kuulit, missä Mekkalassa mä siellä on 8 tuntia päivässä. Niin... Ei siellä pysty niinku korviin luottaa enää yhtään. Ei. Siinä kun kuuntelee, kun pulttikonneet hakkaa ja sitten kun siinä vielä rälläköijää ja hakataan lekalla ja kaikkia mahdollista, korkeita, matalia ja korkeita ääniä kilipaa ja koko ajan on semmoinen matala humina, kompurat huutaa ja enkä jos siinä hommassa, niin sitten vettää rullakoita tuolla ryskää laiturilla. Niin. Niin. Semmosta. Ja sitten terminaalissa humisee kilimäkonneet. Ja... Niin. Pihalla huutaa kilimäkonneet. Niin, niin sitä ei pysty kummikiittämään, ei sitä pysty tekemään yhtään mitään muuta. No tosiaan mä sanoin silloin, Pasi oli siinä ja lähdettiin sinne Oulun kissaan ja siinä oli, mä jännitti aivan, niin no joo, siis äänethän sieltä saatiin loppuviimein ulos sitten, sehän se jäi, äänet saatiin silloin, siis se oli aamuyötä, me oltiin 4 tässä, niin me käytiin syömässä matkalla. Tupos AP-siellä käytiin sitten syömässä vielä. Niin. Ajettiin tänne. Ja siivottiin. Niin varmaan olisiko 2 aikaa yöllä saatu äänet. 1-2 välillä maksimissa. Sitten meillä oli joku ongelma, että me ei saa... Mikä se oli se? Siinähän vielä taisteltiin. Ne olit alkamassa vielä säätämään sitä. Oliko siinä, että ne despit ei jutellut keskenään? Että ei saanut sitä ohjelmaa vaihdettua. Eikä ollutko. Me jotakin me lähijaon kasaan. Meillä oli hirviä hässlinki siinä. Niitä siirrettiin Emman tiedostoja ja... No se... Jotakin me taisteltiin sen kanssa. Sitten meillä meni hermot ja me lyötiin vaan ovekkiin ja siivottiin ja lähdettiin. Niin. Aikeli kun muistas niin vanhoja. Se ei ihan putkeen mennyt. Ei. Mutta kumminkin äänet saatiin ja joku yksi pokaali noista taisi tulla siltäkin reissulta. ESQL soitettiin SQ-setille. Niin. Mä muistan vieläkin sen Jamin kommentin. Ihan tuo ääni kuulostaa niin kuin se tulisi putkesta. No, mitä kuvittelette portteri? Mikä on bussimalli, jos sä kojiksella kaiuttimet, mistä se ääni kuuluu? Se tulee putkesta. Niin. Niin, että eli tässä nyt alkaa tämä mun ihana ensimmäinen kausi, niin tosiaan Oulun kisa alkoi sillä, että ne toinen diskantti palo. No, sitten seuraava kisa oli mun osalta Porvo. Ihan tälleen niin kuin naapurit. Niin, joo, olen. Tai laitetaan sulle näin päin. Niin. Kotikisasta Porvoon. Ihan toiselle joo. Puolelle Suomen nieme. Joo, ja sitten otetaan tällä, että lähtee aamulla aikaisin, että no ei siinä ole mitään, että mennään ja aletaan säätämään. En muista mikä siinäkin oli, sehän se säätö meillä sitten. Eikö niin se meni, niin olikin, se meni hukka se tallennus, kun se tiltaisi prussu silloin illalla. Yllättäen. No se konduktori pimeeni. Niin se on toi, se ei ole enää tässä pöydällä. Ei, kun se meni takkuuseen ja se mikä tuli takkuuseen, niin on nyt tuolla kameran takana tuolla. Joo. Eli siellä on nyt 3. konduktori puolesta vuosissa. Niin, eli muistat ottaa ton sinne. Joo, se on, siksi mulla on, ja hei, muistakaa te muuttekin, kisaajat varsinkin, niin aina 1 konduktori hyllysään. Niin.
mielellään autossa mukana, koska se voi mennä milloin. Mm. Se ei varoitteli. Sitten kun se menee. Jos menee. Toisilla se menee ja toisilla. Niin. Toivottavasti siinä on joku päivitys tullut, että ei menisi. Mm. No nyt sitä on ainakin tullut sillä, että mä oon huomannut, että niitä on sillä, että se on suoraan saat 3S sillä liittimellä. Siinä ei ole enää sitä, niin kuin mulla on se. Siellä on kuin adapteri. Niin, 3S on niin kuin, sitten se vanha liiti. Niin joo. En muista sitä liiti, mikä malli se on, mutta siis se vanha heliksi se pyörii. Mm. Mutta Porvoon kisa 22. Vittu, sillä oli kuulla. Ja siellä tota, niin ennen sitä meni konduktori ja prossutiltti ja kaikki teillä no, hukkaa. Niin, prossu meni reseetti, sen tuli päivitys. Kaikki, se veti kaikki teot. Ja tota, noin 2 minuuttia ennen kuin huuettiin, että kilpailijat, niin mä sain äänen ulos. Mä vaan otin summan mutikassa silloin jonkun säädön ja pisti sillä menemään. Ja SQ:llä vedettiin vielä samalla säädöllä. Niin, ja pelkällä SQ-etupäällä. Kyllä. Ja sen mä muistan vieläkin, nykyinen Emman puheenjohtaja, Suhosen Toni, oli tuomaroimassa ja Littosen Kari toisena. Ja Toni tykkäsi ja jammaili siinä ja se meni katsomaan ja katso näin. Joo. Sitten se tuli mulle. Hän kuvitteli, että nää soitat vaan noilla 3-tuumaisilla tuolta. Että niin kuin pelkkä supisoi, että aika hyvä midi jo. Mm. Niin se ei ollut edes huomannut mulla siinä päivän aikana, että siellä on ne kikkarissa ne. Mihin mä oon tänään monta kertaa mennyt kompastua. Kyllä. Näet osaat tulla sillä autosta. Nää tuut sinne ihan sujuvasti. Siinä ei ole mitään, mutta se pois tulee. Mutta kun siitä puuttuu se ovenkahva. No joo. Siitä kun saisi tukea, niin se helpottaisi. Mm. Ja siis mä en ymmärrä, miksi tuossa ei muuten oo. Kun Porterissa on monesti se pilari, missä on se. Se on lisää varuste. Oli jos se on jossakin mallissa. No, jos mä tein pilarit uusiksi, niin mä luppaan, että mulla tulee se. Niin kuin eikö siellä ne ruuvireijät kumminkin siellä? On, ne on siellä ihan. Joo. Ja ne on vielä semmoiset erikseen semmoiset metalliset semmoiset systeemit siinä. Ne niinku on niinku valmiiksi niin siellä. Eli tosiaan, nyt ollaan päästy Porvooseen. No kummastakkaan, no tosiaan Oulun kisasta. No sehän meillä oli, että nää jäät Ouluun ryyppäämään mun kanssa, jos mulla tulee 200 pistettä. Niin. Sanotaanko, että mä olin niin väsynyt, että mä ajoin vaan kotiin nukkumaan sitten. Mm-hmm. Ei, mutta olit luvannut, että jos. Ehkä. Ei tullut 200 pistettä. 186 vai 183. Mutta sillä valmistautumisella niin oli ihan hyvät pisteet. Oli. Ja sitten tuota, enkä ollut edes viimeinen. Se on sekin vielä. Porvoossa oli kyllä ESQ:llä. Se viimeinen, joka vastasi, oli Pusa ja Fastin. No niin. Ja mulla käy vieläkin Juusua sääliksi, kun mulla ei ilmastointi toiminut Porterissa, niin tekö tuomaro 35 lämmintä aurinko paistaa tuonne lasipalatsiin, niin siellä oli oikeasti. Juuso tarkeni. Kyllä. Ja se oli vielä sen eka tuomarointi, se oli aivan, se tuli sieltä, se oli aivan hikimärkä. Joo, ihan varmasti. Siis se on niin hirveätä tuomarointi tuolla auringonpaisteessa. Kyllä jokainen säätäjä tietää, että menkää säätämään se 15 minuuttia autoon auringonpaisteeseen. Autosammuksissa. 2 mittausta ja ulos. Maks. Kyllä. Mutta istuppa siellä se 15 minuuttia ja koeta se kirjoittaa se lista täyteen. Mutta eikö se Juusollakin ollut? Ainakin sillä oli, niin sillä oli koko ajan tuo. Oliko sillä ensimmäinen tuomarointikausi Juusollassa? Mä en sano mitään. Mäkään en tiedä, mä en ole kisannut aikaisemmin, mutta mä olin vähän niin siinä käsityksessä. Se oli niin. No se oli ainakin, että se oli uusi, se, siis media oli uusi. Niin, uusi levy oli siinä. Niin se voi kyllä olla, että se senkin niin oli se kirjasi. Mutta se oli kyllä tosi hyvä palaute, mikä sieltä tuli. Joo, Juuso saa antaa hyvän palautteen.
Ei kun Juuso oli silloin ensimmäistä kertaa siis kato puheenjohtaja. Niin, joo. Niin. Muutenkin sillä meni se kausi niin heikosti. Voi kun edes yksi kakkostila on sattunut sille kauvelle. Harmiko EM, että ei mennyt ihan yhtä putkeen. Mutta ei siis, mutta Porvo on nyt on, sitkö me päästään jo oikein finaaleihin asti? Ootappa nyt. Mä olin 4 kissaan, kun mä olin ilmoittautunut. Niin sä kävit Jämsässä sitten kanssa. Ja... Eikö se oli jo seuraavaa kautta? Eikö niin? Mä olin ilmoittautunut, mulla piti olla Kokkola ja Mikkeli. Eikö niin? Piti olla. Mutta siihen tuli sitten oikeaan mittiin se särö. Joo. Sitä haettiin. Mä vaihoin johtua ja tein ja kuuntelin suoraan vahvistimen päästä ja vaihoin prossusakanaavia ja aina vaan. Ja tuntui, että aina se kuuluu vaan se ääni. Että aina se tulee ja vaihoin kaiutin johtua. Ei ihan kaikkia. Niin, että joku on hankautunut johtorikkiä ottaa maita tai jotain. Niin, mä olin niin kuin, että prossu on jo mennyt. Ja... Nyt meillä näköjään yksi kamera on sammunut. No niin. Pitäisiköhän katsoa, vieläkö toi yksi on hengissä? Joo. On vielä. Mm-hmm. Joo, ja sitten tosiaan niin... Sitten mä jotenkin jollakin opilla mä sen paikansin sen vian sitten oikeaan midiin. Ja ne kävi sitten AI-groupilla ja sieltä löytyi sieltä oikeasta midistä niin kylmäjuotos siitä läpiviennistä siitä alaripustuksesta, kun se menee läpi sinne puhekelalle. Joo. Niin sieltä löytyi kylmäjuotos. No niin, sepä ei muuta tarvikaan, niin se joo. Aiheuttaa siellä kaikkea jännää. Kyllä. Niin, niin. Semmoinen vika sieltä sitten löytyi. Niin, niin. Se oli, kato, jos se yhtään liikutit alariparia. Joo. Niin, niin se, mulla oli yleismittari kiinni. Vähänkään liikautit alariparia johonkin suuntaan. Että kun se johto, kato, vähän liikkui siihen. Niin. Se oli 0 ohmia. No mitään muuta kuin 0 ohmia. Niin, liikutit. Just, et se niin kuin vähän, se löi niin. Oikoseen sitten heti. Niin, sieltä tuli sitä säröä sitten. Eli aina kun tuli joku semmoinen, että elementti liikahti, niin. Niin se... Ja sen kanssa taistelin, mä olin lähdössä jo Kokkolaan. Eikö siinä auton Kokkolan kissaa siihen tuli jotakin oikeasti vikkaa? Se ei ollut vaan se midi, kun se oli... Mikä hitto siitä hajosi? Eihän mä muista. Jotakin siitä hajosi. Niin. Mutta siis niin kuin koko auto oli pois pelistä. Niin. Koko auto oli, että... Mikä ei... En mä muista. Meni mikä meni. Joku jotakin siitä hajosi, että mä en niin. Oltanut sillä aina. Ja sitten oli niin kuin se Mikkelin kisa oli, mihin sä taistelit sitä midiä. Niin yritin saa. Mikkeli oli ensin. Sitten mä olin lähdössä sinne Kokkolaan, että mun on pakko käydä. Niin. Vähintään se yksi. Ja sittenhän mä luovutin, kun se oli se midi-homma ja sitten se, noin. Siis jotakin tapahtui, kun mä kävin auton pesemässä. Mä olin sen auton pessy jo hallilla. Mm. Ja mä lähdin ajaa siitä, niin jotakin tapahtui. Mä en muista mitä. Mua nyt niin häirittää. Tai kun lukee se sähköposti, kun mä oon lähettänyt sinne pääkommoon. En mä mullakaan ei mitään muistikuvaa. Mä oon maksanut kaikkia siis. Mutta mä en sinne Kokkolaan sitten päässyt kuitenkaan. Vittu, mä oon vitutti. Mä oon vitutti niin perkele. Mähän vielä sullekin sanon, että menin sytteitä vaikka kuin rohisee, että se välillä tekee ja välillä ei. Niin. Se oli niin kummallinen se vika. Se oli aivan saatana. Mä että ei vittu, mä en lähde mihinkään. Olko koko petun paska tuossa. Mm. Joo, kyllä se into häviää
tosi nopeasti. Mm. En mä sitten muista kukaan mut sinne Lapualle sitten loppuviimein. Sinäkään et ollut silloin kovin innokkaasti sinne Lapualle. Näkihän olit, että näkään et lähde mihinkään. Ja... Niin kuin eihän mulla pitänyt alun perin riittää pisteetkään sinne. Niin, niin. No sitten kun Ahon vesku jäi pois, niin sitten me päästiin kenen kanssa? Judinin kanssa. Niin. Tehän olitte tasapisteet. Niin. Eihän mulla rahaakaan ollut edes lähteä sinne kisoihin. Mm. Se oli ihan tuurissa, että no sanotaanko, että kun pääsin Lapuan reissulta kotiin, niin mulla oli 19 euroa tilillä ja mulla palo bensavalo Audissa. Mm. Mä pääsin kotiin sieltä. Mm. Se oli vähän siinä ja siinä, että lähenkö vai enkö lähe, mutta pakko siinä oli sitten lähteä, kun oli ilmoittautunut. Mm. No mä en muista. Miten se meni? No, Jokku, mun pää sai sitten kuitenkin käännetty, että mä lähdin sinne Lapuan finaaleihin. Ja... Siellä käytiin ja oma tavoite täytty. Eli tosiaan mä sitten vaihoin ne midit. Mulle tuli Aisoninkin S3, kävi Hötsistä hakkeen soikolta silloin perjantai-iltana, ennen kuin itse virallinen tapahtuma oli auki. Niitä ei ollutkaan. Audiokaupalla, niin mut ikävä Hötsistä hakkeen sieltä. Oli kassaamassa osasta. Joo. Kävi sieltä hakemassa ne ja tosiaan sitten alako se niin ja mähän vielä tiivistä. Mitähän kaikkea mä sitten vielä niinkö mä joutuin purkamaan? Mähän joutuin purkamaan koko auton muttereiksi. Yllätys. Kyllä. Niin tosiaan, että jos mun autosta haluaa joku varastaa oikean puolen midi-koteilon, niin joudut ensin irrottamaan vänkärin penkin, jossa on molemmat DSP:t siellä penkin alla, siellä on akku, siellä on sulakerasia, ja siinä niska selkänojassa on etupään vahvistimet kaikki, ja sitten S6-sup. Niin. Se ei ole ihan vaan, että 8 volttia auki ja nosta. Joo, ei. Niin, niin. Siinä oma aikansa menee siinä ja muistaakseni se oli viikko. Mm. Mä muistaakseni 3 yötä nukkuin siellä hallilla sillain, että mä porterin takapenkki oli pois. Niin mulla oli piilteemasta sitä pehemmyt mattua. Sitä. Niin, vaimennusmattona vai retkimattoa? Siis valmennusmattona myyä semmoista levyä sitä, missä on se aaltokuvi. Joo. Sitä pehemmyttä. Joo. Mä olin sitä, niin mä sitä pyöritin useamman rullalle, pisti sen tyynyksen siihen porterin takaa, niin se oli lattialla. Ja sitten mulla on sitä viheriä kuituhuopaa. Joo. Niin se siihen ja 3 tuntia ne porterin takapenkillä ja homma jatkuu. Ei siinä, no se oli vaan siis, niinku siis, sitten siinä oli se, piti maalata ne koteilut, piti maalata ne pilarit, piti tehdä ne verkot siihen. Mutta sekinhän oli hyvä, mitä 18 tuntia oli, että pitää olla Lapuhallissa, niin mä vettiin pohjamaalia niihin midikoteiloihin. Semmoinen ihan normi aikataulu. Niin, niin ennen kuin sinne Lapualle lähti. Aamulla 6:00 sain niistä mitteistä ekan kerran äänet. No. No, ei mitään. Kävin sitten mulla oli yksi tämmönen nuori kaveri, joka on ollut kovasti mulla kaverina tuossa. Ja se on kans innostunut autohipistä. Ei se kyllä aikannut alkaa kissaamaan, mutta no. Poika on kuitenkin. Rakentelee. Joo, rakentelee ja tykkää tehdä ja näin. Niin sen kävin viemässä. Se oli silloin Muhoksella koulussa, niin kävi sen viemässä sinne asuntolalle ja se mä muistan, että 6:00 siitä lähettiin ja ajoin Muhokselta kotiin ja jätin porterin virrat päälle, että pysyy biisivehke käynnissä ja tuolla se jutisteli midi. Mä mykistin kaikki muut ja midit paukuttiin vaan tuolla
parkkipaikalla tuossa, justiin tuossa vielä. Mä uskon, että tuo C1 naapuri niin varmasti rakastaa mua, kun se sai aamu 8 iltapäivä 2 kuulella, kun midit paukutti. Siinä sitten pikainen auton virrotus ja imurointi ja luutuus. Ja. Sitten se on muuten positiivinen asia tuossa portterissa. Sen voit oikeasti kotimobiilla luututa. No se on. Mm-hmm. Se on tuommoinen koko lattia kumimatta. Ei tarvi imuringeen. Tai sitten vessaharjalla, mikä on porakoneessa. Mm. On muuten yllättävän hyvä laite. Joo, se on varmaan ainakin nopea. Joo. Se on vaan huono puoli, että kun leijailee ne koiraan kaikkialla. No niin, mutta nyt ollaan sitten siellä finaaleissa vuonna 2022. Niin. Korvat tukossa, yritetään alkaa säätää niitä midejä. Mikki ei lue mitään alle 50 Hz. Niin. Kiitos Lapuahallin ihanuus ja pienet ilmanvaihtokoneet ja muuta. Ja Jannelle voin sanoa, että haista mitä kerkeet. Ja just silloin, kun sun piti alkaa säätää sitä. Ja tämmönen savitaipaleen suunnasta oleva. Ja niin, tämmönen eräs mustalla Opelilla. Joka saattoi voittaa Suomen mestaruuden. Niin. ESQL. Ei siitä sen tarkempaa. Mm. No, kuitenkin. Mutta sen kisan osalta oma niin kuin tavoite täyttyi. Eli 200 pistettä, enkä ollut viimeinen. No niin. Että Aleksi voitin sut taas. Niin. Mutta tervetuloa ensi vuonna Ouluun voittaa mut taas. Niin. Eihän sun pitänyt ensi vuonna kisata. No, mä sanon, että en mä tiedä. ei mennä vielä nykypäivään. Ei me olla vielä nykypäivään. Niin, me ollaan vielä häfinaan. Niin kauan pitää kisata, kun on soiva auto. Jos on vaan mahdollista mitenkään. Nyt kun ei soivaa auto, niin ei tarvitse kisata. Jos vaikka Max Boomia toulukuussa. No, auto on, mutta ei se soiva ole vielä. Tai se on siellä radio. Nova soi kovasti. Rokki ei soi. Mutta finaaleissa edelleen 22. Niin. Eli sieltä tosiaan sitten jäi mukavia muistoja. Isoilla ja paljon uusia tuttuja. No, siinä sitten talvi meni taas oikeastaan mitään tekemättä. No onpa sinne kyppiin tuommoiset nomidit. Sitten. Niin, sit rupes niinku ESQL oikein niin tulemaan. Niin. Se ESQLkin alun pitäen oli tuplamidi, sitten se uraniumin keskari ja ne uraniumin nuo diskantit. Mikä ei niistä tullut sitten kuitenkaan muuta kuin ne kympi? Ei, ne oli ne uraniumin diskantit yhdenkin. No niin. Niin. Mutta on muuten hyvät diskit. Voin suositella, mutta ei ESQL käyttöön. Joo, sinne on vähän laiskat siihen hommaan. No, eikö ne laiskat ole, mutta älä kuuntele enempää kuin kisaveto. Niin. Tai jos kuuntelet, niin ainakaan kovaa. Niin. Tulee rajat vastaan. Joo, niin se on tehon kesto. Aunu. Tuli selvitettyä sekin. Mutta se oli, hei haissun niin kuin nuo nukeet, mitkä mulla on tuolla, ne on muuten tuolla jääkaappitunnissa. Niin. Kato itse siellä ne. Riittävästi polttaa diskantteja elementtejä, niin saa hyviä jääkaappimagneetteja. Niin. Eikö nuo vaan ne nukeet? Ne. Se lensi se toinen keitsä tai ainakin, niin se lensi jollekin sinne. Eikö mä annoin sen jollekin? Kelleen mä, jollekin mä annoin sen muistoksi. No, kuitenkin. Seven Garage Day Jämsä. Joo. Oli sitten seuraava. Siihen taas viikonlomaa ennen kissaa ja hirmu kiireellä. Yötä päivää asuttiin hallilla viikkoja. Eikö 2 viikkoa? Mulla meni viikko, että mä sain hitsattua ne midipaikat. Niin. Niin joo, kun ne piti tähän vähän. Ei mennyt ihan pulttaamalla portterioven 10-tuumainen midpass. Ei.
Ja tosiaan siitä sitten, siinäkö vahvisti koko oven ja liimas alumiinilistat ulkopeltiin ja vuorasi sen koko oven ja välipellin jäykisti ja vuorasi. Ja siihen ovipahan vie sovitus. Ja hyvin sujuvasti meni pelkästään viikko meni pelkästään siihen, että sittenhän ei mennyt kauan, kun ne sai ne ovipahavit istua. Niin. Otetaanko kamera? Joo. Vieläkö se kuvaa? Joku valo siellä pallolla. Vielä on 48 minuuttia. No niin. Vihdoin asia. No, tämä kesä menee nopeasti, ei tässä ole mitään ihmeellistä. Eli tosiaan Seven Karage Day oltiin ja miten se nyt meni? En mä muista, että ikävällä kun Ville oli mua vastaan ja me oltiin. No mä voitis. No niin. Äsku. No ESQL, mä sielläkin voitin ESQL jostain kumman syystä. Olitko ainut? Olin ainoa. Pusaperu saapumisen. Olin ainoa. No, siitä sitten tuonne takaisin kotia ja säätämistä ja seuraavaksi oli sitten Oulu. Eli kotikisa. Oliko? Ole. Onko sinulla oikein aika järjestyksessä? On. Ne on kato aina vaan näin. Joo. Ne on leveen. Minä olin sitten tuolla. Niin. Mulla on pahvilaatikossa varastossa. Joo. Audiokappa Oulu. Äskut on tällä puolella ja äskuille tuolla. Joo. Niin. Sitten oli Oulu. Mitä tehdään äskuussa, että saa dieselipullo? Eikö tämä on? Siis tämä on oikeasti kohta 20 vuotta. Tämä on oikeasti kohta 20 vuotta vanhakin tämä. No niin, kato 18 vielä. Mm. Se on siellä. Se on niin pahaa juomista. Voi juo, se saa olla koriste. En mä ikinä nähnyt yhtään tyhjää on se sen verran, että on se aukas, mutta mä veikkaan, että sokeri on jo sille tehnyt semmoisen oman tiivistyksen tämän vuosien varrella. Se on sama kuin jättää viinapullo, niin siitä häviää 40%. Niin. Tosiaan sitten oli Oulun kisa, tulin toiseksi. Häveisi Aleksille taas. Joo. Ja sitten. Elikkä Aleksi. Ilvespuro. Joo. Ja laittaa aina välillä, yrittää muistuttaa muillekin, että ketään koko nimellä. Kyllä, joo. Ilvespuro Aleksin kanssa ja Aleksi päätti, että se, tänä vuonna se ei häviä mulle finaaleissa, mutta no, toisin kävi. Mm. No, jos se ensi vuonna sitten Aleksi. Niin. Jos mä kissa. Jos Aleksi kissa, en mä tiedä kissa. Kun... Ei. Mä oon ihan pihalla. En mä ollut missään tekemis. En oo nyt. Jossakin vaiheessa talvena laitettiin viestiä. Joo. Tosiaan, niin oli se Oulun kisa ESQL:stä taas ensimmäinen siellä yllättäen. Hmm. Ja pisteitä en muista. Katsottiin mistä lappua tuossa aamupäivänä. En mä loppupisteitä katsonut, mä katsoin vaan mitä siellä on ollut aiheita. Kuitenkin, niin siitä sitten. Siitä oli sitten. Sitten olikin tämä meidän extempore, tai se nyt extempore, oli se vähän extempore, mutta päätin sitten lähteä PS-soundin koulutukseen. Ja ihan naapuri Unkari. Outomaa, outo paikka. Ketään ihmistä en ole nähnyt livenä koskaan. Ja. Elikkä Peter Steinbacher. Kyllä. PS Sound. Iso-Britannia. Mm. Ja sitten koulutukseen Unkariin. Kyllä. Se oli sen niin kuin Peterin vaimon kotikylä, missä me oltiin. Okei. Ilmankossa on niin kuin sinne. Joo. Ja siis Peterhän on lähtösi itse. Niin joo.
Se on Unkarista, mutta toisella puolella Unkari jostakin sieltä. Mä en oikein saanut sieltä jostakin. Joo. Ihan toisella puolella Unkaria. Mut siellä viikonloppu. Viikko. Koulut. Aivan, eikö se oli, niin se oli viikko? Koko viikko. Mä menin sunnuntaina lähisunnuntaina. Niin justiis. Sekin ihan oli semmoinen aika mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen reissu, että tosta ei se ensin se Seinäjoen kautta oikaisten Porvooseen Jesselle. Oli siellä kahvilla. Ja tota siitä sitten laivarantaa Helsinkiin. Joo, Länsisatamaa ja siitä sitten entiselle työkaverille, tai itse asiassa isä entiselle työkaverille, se just tuli, kun mä lähdin silloin aikoinaan Korkalalta, niin meni Urmakselle tarttoon, siitä semmoinen pikku mutka, sehän on, kato, kun nämä ajelet Via Baltikaa, niin se tarttuhan on melkein siinä. Siinähän se on. Toisella puolella niin. Maata, mutta siis kuitenkin, niin, no siis lomaa reissullahan sitä ollaan, niin sillähän sitä katsellaan maisemia. Niin. Ja mulle ei tosiaan niin henkilökohtaisesti tuo ajaminen ei ole niin mikään. Niin se ei ole ongelma. Ei. Että mä voin vaan. Ja yhtään ei pelota istua sun kyyvissä, varsinkin kun sä kuuntelet musiikkia. Mut siitä Baltian läpi tein ja. Niin siitä sitten. Ja sitten mennessä Latviassa alkoi vollaamaan. Portteri alkoi. No ujo vollaus alkoi tulemaan. Mä niin kuin ajattelin, että varmaan renkaat kato. Uuma keli. Niin ja uudet, ne oli uudet ne renkaat. Joo, sisään ajantunut, ne rupeaa ujeltamaan. Niin. Ja mikkähän paskat sitä tuli ostettua. No ei, ajelin menemään. Ensin ajoin, mä ajoin Varsovaa sitten sieltä Tartosta Urmaksen luota ja oli siinä ihan Varsovan keskustassa. Mukaan Bookingista, että no, nythän tuli hyvät kaupat. Ja se ei ollut, oliko se Bookingin hinta, oliko 120 aamupalalla ja auto, siis parkki. Siis mä että niin semmoinen varma, että vartioitu parkkihalla. Mm. Ja vielä ajoin se auto ihan oikein, siellä oli semmoinen paikka, mä sain semmoisen, mun piti, mä en sopinut sivuista ulos. mä peruutin se sinne. Sitten mä kaajoin vähän kuskin penkin, kun kallisti ihan kokonaan. Pesin kiipiä sinne takatilla ja tuli sieltä niin vänkärin sivuovasta ulos. Niin kuin nämä ei aukee ulospäin niin paljon. Niin. Nämä oli kaikki oli tallessa autossa. Niin. Ja tosiaan sitten, että oli sunnuntai. Siitä sitten ajoin Varsovasta ajeli sitten Unkariin Slovakian kautta. Tähän mä sanon kaikille, että niin oli aikaisemmin puhetta siitä, että ei ajeta sitä navigaattoria. No, ne oli hienoja ne haukanpesät siellä. Oli. Lehmien keskellä, mutta lampaiden keskellä. Niin. Ihan oikeasti. Kattokaa se reitti, vaikka se olisi 700 kilometriä. Niin kattokaa oikeasti se reitti, että mistä se teidät ajattaa. Koska ainakin tuo reitti, mistä minä menin, niin se yhtäkkiä päätti käyttää minut kaksinumeroiselta tieltä ja viisinumeroiselle tielle. Minä olin yhtäkkiä jossakin tämmöisen 1800-luvun oleva käsin ladottu, siis mukulakivi ja siis semmoista tietä. Ja sitten, no siinä, minkä mä laitoin sullekin sen pätkä, niin siinä vaiheessa mä olin jo kuitenkin, siinä oli asfaltti siinä vedetty sinne. Niin siinä mukullakin vielä ei saanut videoa otettua. Niillä ei, ne oli sen verran isoja kiviä. Vähän siinä Rooman rakentamisen jälkeen ladottu sinne. Se voi olla, että se on roomalaisten rakentamista, kun siinä, mistä sattui ajamaan. Siis kun se ajatti, siitä olisi mennyt iso asfalttitie näin. Jos mennyt sen samalle tielle, niin Google Maps oikasi siitä. Joo, se meni lyhyiltä. Joo. No, kierreltiin siellä vähän sitten Serpentiinin mäki ja Ylämäki, Alamäki kierroksia siellä. Ja
No, siitä sitten lähin nousee sinne Slovakian rajalle ja toivokaa, että teillä ei sitten ole kovin raskas auto, tai jos on, niin teillä on sillä voimaa, ja jos on voimaa, niin katsokaa te kytkiiluista. Siinä on nimittäin 18% serpentiinin nousua ja laskua. Ui, sanotaan, että Suomen maantieltä niin 12% taitaa olla jyrkimmät. Luulta pienemmiltä teiltä voi löytyä. Ainakin Savossa on niitä, sinne kun lähdet sinne Pielaveen pohjoispuolelle, sieltä kun lähtee niin kuin, joo, kun tyhjällä autolla noustaan 20 niin, ylös. Kyllä, joo. Niitä soratiepä. Joo. Siellä, niin, ne on ihan, että kyllä niitä löytyy Suomestakin, mutta ei tuollaisella päätiellä. Ei. Niin ja siis puhutaan, että se on 12-15% maksimissa, mitä Suomessa on, niin siellä on 18%. Kyllä. Siinä oli oikein opastettu, että rekkojen pitää kakkosvaihe silmässä. Oli. Joo, siis niin, siinä oli ihan, siis oli vaihekaavion kuva ja kakkonen oli niin maalattu mustaksi. Vähän mä en ymmärtänyt hylkäisen pelästä kuin puoleksi ja lovakeaksi ne lukkee siinä. Eikä mä nyt kyrillisiä akkoja vähän huonosti menne. Tai ainakin niissä on niin paljon niitä heittomerkkejä kaikkien kirjaimien päälle ja 25 konsonanttia ja yksi vokaali. Niin. No, ei mitään. Loppujen lopuksi pääsi sinne Unkariin ja löysi oikeaan paikkaan. Ja tuurilla ne laivatkin seilaa. Mm. Ja ei, siellä sitten tutustutti. Petteri otti vastaan ja tutustutti muihin. Ootapa nyt. Oliko se, että se ei itse ollut siinä, että siinä oli, meni tämä ryhmä, niin kato, siellä oli, Chris oli Audilla paikalla sitten. Joo. Niin, mä sen Audin katot tunnisti siitä. Niin. Joo, kun Petteri oli käymässä siellä toisella. Kotipuolessa. Eikö siellä, kun meitä oli, kato, siis siellä oli kaksi hotellia. Niin joo, se oli silleen. Niin. Meillä oli, niin, siellä oli 4 huoneistoa ja sitten oli 4 huoneistoa. Joo. Tehän se jotenkin sillä lailla kuitenkin. Meitä oli kahdessa paikassa. Ja tosiaan niin sitten, no siellä se sunnuntai meni, siinä sitten syöttiin ja poristiin, tutustuttiin ja katsottiin hotellihuoneet ja purettiin autot. Ja vähän oli semmoista pientä jännitystä ilmassa. No, maanantai aamuna 8:00, joka aamu oli 8:00 aamupala. Niin. Ei muuta 8:00 aamupalalle. Mä jo kauhulla ootin, että minkähän lasit ruuat täällä on. Ja vähän silloin, että ja sit kun meillä oli niin kuin sen Peterin vaimon eno, niin se on niin kuin vanha, se on ollut niin kuin pyörittänyt semmoista pientä hotellia. Joo. Niin kuin kokkina. Majataloa. Niin. Ollut kokkina siellä ja siis tämmönen yleistarjoilija kokki tämmönen. Koko ikänsä tehnyt hotelliaamia. Joo. Niin voin sanoa, että vaikka kuin käytiin iltaisin, vaikka kuin hienossa ravintolassa syömässä. Aamupala ja lounas, kun pääsi sinne syömään. Se vei voiton. Se vei voiton. Ja siis se oli niinkö, ja siis reissuna. Ehkä sanotaanko näin kaikille, että oikeasti jos ette halua maksaa sitä PSL-koulutuksesta, niin ottakaa se Patreoni ja oikeasti kuunnelkaa, mitä siellä sanotaan. Ihan, ja imekää joka ikinen asia, niin kuin pesusieni, ihan kaikki, mitä sieltä tulee, niin teidän ei tarvitse mennä sinne. Ja siinä vaiheessa, kun se tuli se, että kun se käytiin niitä asioita läpi, että no, mä oon tehnyt just näin. Ja mikä se on? Ja sitten kun se tuli, kun se sanoo sen ääneen, se yksi asia, niin mä pomppasin penkiltä pysty, että perkele, että oli kallis lause. Niin. Joo, kyllä sitä on hakannut päätänsä seinään niin paljon, että on. Mutta siis se, että no sitten se käytti se koulutus. Oli 2 päivää teoriaa, 2 päivää käytäntöä, tai oikeastaan vähän 3. päivää käytäntöä. Sitten oli juopottelua ja sitten oli driftingkisat.
Sitten ei enää lauantaina voinutkaan juokka, sunnuntaina piti lähteä. Niin. Se oli semmoinen välipäivä. Niin, ja piti, mä lähdin jo sitten, oliko se 8 aikaa lähdin. Siellä oli sitten, meillä oli semmoinen autohipimiitti, sinne tuli muita unkarilaisia. Joo. Ja silloin, niin, ja silloin perjantai-iltana tuli se yksi romanialainen kaveri, tuli taas sinne. Joo. Sillä on kans joku YouTube-kanava, mutta en mä muista sitä, mikä se on se kaverin nimi, mutta siis se on niinkö ihailee kaikkia superautoja enemmän. Niin justiinsa. Se mä ajattelin, että se on ainakin Salzburgin tulossa kuvaamaan taas. Se oli viime vuonna kerran kanssa. Joo. No, kuitenkin. Sitten sieltä kotia päin ja bollaus pahenee. Mä pääsin siitä niin kuin moottoritielle takaisin. Ja jossakin sinne mä pääsin. Siitä ei ollut pitkästi. Olisiko ollut 60 vai 40 kilometriä Slovakia. Mutta eikö vollaa vaan. Ja miten se nuun pahasti vollaa? Ei mitään. Ja ajeli sitten sinne semmoisen kevyet 1300 kilometriä Riikaa. Ja hyvin nukkumassa. Oli muuten aika kallis tuommoinen hotelli. Se ei ollut mitkään kallis oikeasti se hotelli, mutta jos nää käyt siellä 4 tuntia, niin se tuntihinta aika hyvä. Se on että se oli se Varsava hotellin kanssa melko lailla 50-50, että mä kuitenkin se Varsava hotellissa oli 12 tuntia, 4 tuntia siinä. Niin. Niin, on siinä vähän. Että onko tämä, että miten pitää nukkua 3 tunnissa 9 tunnin yöunet? Siis mä olin 4 tuntia sisäänkirjautuneen. Eikä sillä sanoa edes ennakkoaamupalla. No olipa yllätys. No, mutta minä sitten lähdin siitä. Ja minä justakin huoltoasemalta hakkeisten matkalta vielä kahvit. Ja hodari otin siitä. Ja minähän olin sitten tunnollisena, niin Viron ja Latvian rajalla, niin tuolla supera viimeisen kahvaa. En edes loppuviimein paljon en ostanut, kun mulla oli jo valmiiksi, kun mä ostin sieltä Unkarista, niin tosiaan se on se alue, missä oltiin, niin se on niinku Unkarin paras valkoviini, sitä Tokajin aluetta. Joo. Niin mä toin sieltä sitten viiniä, oliko mulla 25 litraa. Joo. Viiniä mukaan. Muovitonkas. Ihan niinku reilusti. Oli. Hyvin, ei ole jäljellä mitään, että kaikki on mennyt. Hyvin on mennyt, on kelvannut. Kotona ei ole ollutko yksi pullo. Mä jätin porukoille, niin ne katosi jotenkin. Niin, on kelvannut. Ne kelvas. No, kuitenkin superalkon kautta sitten, ja vollaus vaan pahenee. Ja sitten Tallinna saa siinä hyvin tankkaa auton täyttä, meni laivaranta, että nyt on kiire, että pitää olla niin tarpeeksi ajoisi. Vittu meni. Sitten selvisi, että niin, että se pitää olla niin kuin, siis 2 tuntia ennen kuin laiva lähtee, eikä 2 tuntia ennen kuin aukeaa se. Ja viestissä, siis ne viestissä sanoo, että 2 tuntia ennen kuin se aukeaa se. Sekin. Niin. Niin kuin, siis, niin kuin, joskus oli sillä niin kuin viikkarillekin. Piti mennä 8 tunniksi sinne seisomaan jonoa. Niin, se piti seistä siellä jonossa, että pääsi. Mä en muista, mikä siinä oli. Siis oliko siinä, että se laiva saapumisaika heitteli niin paljon, että se joo. Että ei tuu sitä niin kuin katajanokalle sitä. Niin. Ja kyllä mä sanoin, että kyllä se länskäkin oli tukossa, vaikka sitä vaan lähettiin pois, että se ketään tullut vastaankaan. Niin. No, pitäähän suomalaisen päästä jonottamaan. Ainakin ämpäreitä. Mm. Ei ollut ämpäreitä tarjolla. Vähän mennessä vituutta, kun olisin halunnut käydä ehkä syömässä sinne vanhan kaupungin laajalla sinne. Niin. Sen verran Tallinnassa käynyt, että olisi voinut käydä siinä jossain syömässä jotakin. Mutta sitten sinne satamaan jonottamaan. Sinne jonottamaan ja siinä välissä jo mun piti tehdä jo. Työkaverit soitti, niin, että mulla on häät kuulemma, niin piti ostaa sinne mun häihin lonkerua hirviästi. Niin tuota noin.
Siinä oli semmoinenkin, sitten käytiin sieltä pre-checkin. Joo. Ihan kolme laatikkoa. Joo, ja siinä oli sitten vielä vähän mennessä kuumottaa. Viron tulli tuli siihen kyselemään. Niin, ei niitä oikeasti niitä mun viinat ja kaljat kiinnosta, kun te kiinnosti mun supparit ja kaikki muu, kun mä katson sääjistä. Se äskuuta siinä kato. En mä muuta keksinyt nyt tekemistä. Niin. Koko viikon on säätänyt, niin mitä nää keksit tekemistä sinne sanotaan? No, niin. Sääjät auttaa. Monta tuntia on mut odottamaan niin. Sinne. Sääjät auttaa. Niin. No sehän tulli alkoi kiinnostaa. Ne kiinnosti vaan ne mun biisivin. Niitä kiinnostanut paljon, kun mulla on viinoja tupakkeja. Ne kiinnosti mun biisivehkeen. Näytäpä tuo kontti. No ei saako suppaa. No näytä. Mm. Oh, joo. Kyllähän se kiinnostaa. Mm. Ihmisiähän nekin on. Kyllä. Joo, ja siitä sitten tosiaan. Ei sentään, niin kuin mulla kävi poliisikoira haistelemassa, kun mulla oli koira herkkunameja taskussa. Mm. Poliisikoira sitten kiinnostui niistä. Tai huumekoira. Mm. No. Koiran nameja, ne onko siellä? Ne. Se löyti ne. Kyllä. Ja sitten tultiin sieltä. Sitten olikin yhden reissun välissä ja sitten oli Ylivieskan kisaa. No mä sitten vielä säin lisää sitä autua. Ja aamulla lähdin tästä ja alkoin kuuntelemaan, että nyt ei joku ei ole. Että mulla olisi take ihan mielessä. Joku ei nyt ei niin joku ei täsmää. Mä vielä aamu, mä olin vielä kaikki Emman nuo tavarakkyvyys, teltat ja mitä kaikkea, no siis back officen tavarat oli niin kuin sitten niin Vesala kyymissä, mutta mulla oli kaikki teltat ja joo, sä kävit siitä matkalta ne noukkuja. Eikö ne oli mulla, kato koko ajan. Siis mä otin ne, kato Seven Karakelta. Niin joo, sä kuskasit niitä sitten. Niin, mä toin ne Ouluun, no mä tyhjensin tuon varaston tilalle tavaroille ja se on mun varastossa ja sitten mä kiikutin ne Ouluun ja Olkissa ja otin ne sieltä vielä kyytiin ja sitten mä kiikutin ne sitten sinne Ylivieskaan. Niin. Ei Etelä-Suomesta tarvinnut ajaa ees taas niitä. Niin. Ja sitten oli se Ylivieskan kisa ja siinä edellisenä päivänä oli se ESQL, siihen olin panostanut Oulun jälkeen enempiä. Niin tosiaan ne vaihtoi ne diskantit siinä tuon Seven Karaken ja me Hokkasen Markon kanssa poltettiin ne hydrogeenin diskantit sitten. Niin. Silloin kisan jälkeen sitä iltana soiteteltiin musiikkia ja tykkään aikaan kuuntele, että aika tumma soundi. Jos ei mitään, se on yli 4 000, niin se on aika... Se on aika tumma. Mulla on fokuksessa aika tumma. Sieltä ei tule mitään yli 4 000. Eikä sieltä tule alle, saa hertsinkään. Joo. Sitten se on vähän puhelimen kuulon. No, se ei se... Sieltä ei äskuista palkintoa tullut ja... Se oli oikeasti, se ei se stake ollut niin siellä päinkään, ja sehän vaikuttaa sitten tuon aleihinkin totta kai. Että. Sitten mä menin kotiin ja avasin läppärin ja tynsin johonkin ja katsoin, että... Midia, toisen puolen midian mä... Ei, midia supiparit oli molemmat, kun ne piti olla, ne oli sillä, että ne piti olla käännettynä. Niin ne oli oikeinpäin. Niin, ne tapit puuttu sille. Eli ne oli väärässä vaiheessa. Kyllä, vasta vaiheessa oli niin kuin kaiutin pari, eli keskari ja minipari. Niin. Niin kuin vasta vaiheessa. Niin se vetäisi oikean puolen se raitti, kun tuli. Niin se tuli siitä, niin kuin missä kuuluisi niin kuin mun autossa olla right centeri. Niin. Ja right centeri tuli siitä 2 senttiä sen vierestä. Se oli pikkusen sekaisin. Se oli hieman sekaisin. No, siitä sitten Seinäjoelle tulin toiseksi, muistaakseni. Minä näen, mulla ei näköri. No kyllä, Konstalle hävisin. Joo, niin. Konstalle hävisin siellä ja... No siinä nyt ei ollut muuta säätyä vaan. Paitsi ESQL:ssä otin sitten, tulin toiseksi, kun mun Lauri tuli ja mä otin pikku kokeilu. Mulle sanottiin, että lisää passua.
Niin minä nostin midiä. Nää tiedät mun midin toistokaista. Joo. Niin mä en laittanut sinne hyllykorjanta, vaan mä nostin sitä kolleen. Joo. Mut arvaa. Sieltä on tullut tavaraa. Joo. Väärää tavaraa. Ja se oli kyllä. Sitten se veti vielä kesken. Oliko vielä Rainfallin soiton? Kun jomminkummin. Joko Rainfallin soiton tai sitten oma valinnassa. Oma valinnassa se veti ihan kokonaan pimieksi. Oliko Rainfallin lopussa se teki jo kertaalleen? Kato klippiprutit. Joo. Mä kato sitten nosti supin tasojakin. Ja totta kai sitten niin siinä väsyksissä jo, niin minä vetäisin ESQL, niin ihan tappi. Mutta joo, voin sanoa, että paremmalle hävisi. Niin. Soundillisesti ainakin. Volumea mulla oli kyllä enemmän. Sentään. Mutta se, no niin, se unohtui mainita Ylivieska ESQL:stä, että niinkö Ahon Vesa ja Tittosen Kari oli tuomaroimassa. Mä pistin Club 4-5in Brothers Armsi soimaan. Se lähti soimaan. Me katsoi toisiaan. Sitten kun se lähti se laulaja, niin loksahti suut oikein, niin katsoi mua. Niin. Se oli oikeasti aika kova ja mä en ymmärrä, miksi mun piti mennä säätämään. Piti kokeilla. Piti kokeilla. Se on nyt todettu, sitä ei kestänyt nostaa sitä midiä. Niin. Midi-tasoa ei saanut nostaa. Okei, se ei nostanut vain midin tasoa, vaan sieltä nousi vähän jotakin muutakin. Niin. Sitten me päästään finaaleihin. No sitten ollaan finaaleissa. No. Käydään nopeasti nyt finaalit läpi. Niin. No eipä siinä oikeastaan taas kaksi, eikö niin lähti. Lähin aamulla 9 aikaan kotua. Ajoin taas tupokseen hallille, verhoili ovet, jatkoin matkaa, menin finaaleihin. Siinä sitten vastin Jesse ja Myllymäen Miko ja tuo Dilmanin Mikon kanssa säädettiin ESQL. Ja ei mitään, SQL tarkistin vaan, että se on ihan hyvä ja sillä se jäi siihen. Ja sitten niin SQ:ssa tultiin kolmanneksi 222,5 pistettä. Se oli 221,5. Säynäjärven Vesalla oli piste vähemmän. Joo, se oli aika tiukka se oli. Sillä. Oli mulla ja Vesalla, mutta sitten Ikävalko Villellä oli kyllä 5 pistettä jo enempi ja sitten oli 5 pistettä vai 10 pistettä enempi tuolla. Nyssösen katsulla. Joo. Ja Törne oli sitten 5. Niin. Muita en muista sitten, miten. Meitäkin oli taas niin monta, että en mä muista. Mutta kolmanneksi. Kolmanneksi, joo. Ja yllättäen, että oli tommonen aika viuhva reissu lähtö. No, ihan minun tapasta. Niin. Mm. Ja ESQL. ESQL se kolmas 110 pistettä. Se on vähän huono, kun finaaleissa kun et saa pallautetta. Sehän se on. Niin ei tiedä, että mikä siinä meni pieleen. Joo, mä katsoin sitä just sen niinku, mä en muista minkä palkintojen jaon mä katsoin. Ja sitten mä katsoin, että finaaleissa, että sä saat 110 pistettä. Tai siis ihan helvetisti huonommat. Niin mähän pistinkö mä samana iltana sulle viesti, että mitä vittua. Vai sunnuntaina silloin päivänä. Niin. Joko silloin illalla tai sitten. Se oli varmaan sunnuntaina sitten, kun näki ne tulokset. Niin varmaan, joo. Niin mä pistin sulle samaan tien, että mitä siellä on niin tapahtunut. Että onko sulla mennyt vehkeitä rikki vai? Ei joo. Itse asiassa siellä oli vika, kun mä kävin verhoilemassa ne. Joo. Mä en muuten muista, mä en ole sulle edes kertonut tätä. Ei. Punna Matille mä oon sitä sanonut. Niin massiivien vahvistimessa on semmoinen nappi,
Joo. Niin kuin jakosuotimille, että se, onko se yksikertainen vai... Kymmenenkertainen. Niin. Joo. Eikö se on 20 kertaa? Ai se on 20 kertaa. Niin, niin minun vasen midi oli siellä, oliko se viidessä saassa. Joo. Mutta ei se siis, ei se siitä se ei johtunut, että kyllä mä paremmille hävisin. Joo. Voin sanoa suoraan, että ei ole niinkö, ja se oli kuitenkin ensimmäinen ESQL-kausi itselle, niin ei se niinkö. Oppimassa olit. Kyllä. Mm. Mutta no, se oli semmoinen kausi ja siitä sitten pronssia molemmista ja olin tyytyväinen siihen panostusmääräänkin, mitä niin kuin sulle sanoin, että tänään varmaan sä ajattelin enemmän tuota ESQL, mitä mä oon säätänyt sitä koko. Niin. Olen mä kuunnellut sitä kyllä, en mä ole. No näet se ekujen määrä, mikä siellä oli, niin ei siellä niin kuin hirviä työmäärää sille ei ollut tehty. Niin. Se mideissä oli 3 ekua. Supissa ei ollut yhtään ekua. Niin. Ja diskanteissa oli... Niissä oli eniten. Joo. Eikö niin? Joo, ne oli ihan tehty. Niin. Diskantit oli tehty. Mutta niissä oli liian vähän tasoa. Niin. Sitten niitä nostettiin ja sitten siellä oli tasoa. Siellä oli. Ja kun ne otettiin ne ekuu pois, niin sitten oli pientä piikkiä. Mutta nyt on sitten siis tarkoitus lähteä 2 viikon päästä Salzburgiin. Ja... Mm. Elikkä ohan tässä nyt on sitten 2 viikkoa aikaa tehdä autoa valmiiksi. Niin. No eiköhän meillä ole tässä nyt seuraavat pari päivää. Pitäisi varmaan muuten lähteä nukkumaan. Niin pitäisi. No joo, nyt ollaan tässä ja... Ei mitään, niin. Ei mitään odotuksia Salzburgin reissulta. No en mä nyt ainakaan häviämään haluaisi mennä, että katsotaan nyt mitä tuolta saadaan. Niin. Mutta ESQL, vaikka se oli aikaisemmin hyvää, niin kyllä se nyt on parempi. Joo. Ja tasapainoisen. Joo, kyllä siihen tuli se aika hyvä attaakki. Tuli. Ja sitä slämiä ja... Niin. Se ei niin kuin ei voi... Ainakaan niin kuin, totta kai siinä oli kuunneltu kohinaa ja sviippiä ja vaikka ja mitä koko päivä ja työantaja hakkaa pulttikonnella vieressä, niin Tuomasella ampuu renkaita ja kolluttaa rengasrautia ja sun muut, että huomenna sitten suurella korvilla. Ja ulkona kuuntelu. Mm. Ja ylihuomisessa se oli luvannut auringonpaistetta. Niin. Mm. Vaikka jos... Huomiseen uhraisi ihan tuohon SQ-kuunteluun ja ylihuomenna sitten kuuntelisi ulkona. Mm-hmm. On huomattavasti mukavampi kuunnella auringonpaisteessa kuin räntäsateessa. No on joo. No. Märkää räntää poikittain. Joo. Joo. Mutta eiköhän me nyt päästä tästä, että toivotetaan onnea Salzburgiin ja toivotaan, että joku jakso kuunnella tänne asti ja... Epäilen vahvasti. Katsotaan, miten paljon mä saan leikattua tästä. Mm. Ja varmaan semmoisia hyppyjä tulee klipeillä toiseen kohtaan ja toiseen kohtaan. Joo, se voi olla, että mä voin muuten rönsyillä jo sen verran hyvin, että... ADHD ja omenamehu ei yhtään vaikuta asiaan. Ei vaikuta, eikä se, että on nukkunut viime yönä se, mitä mä... Mitä se oli kello, kun mä sen unenpäsekin? Se meni niin yliväsymyksen puolelle. Mm. Varmaan puoli 4 aikaan kuuntelin vielä äänikirjaa tuolla sen, kun se palasi Candy Crushin aikaa. Niin... Sitten heräsi silloin 10 mun loppu unista. Joo. Tänne 6 tuntia. Niin no niihin aikoihin sä pistit joskus peukon siihen. Kun... Mm. Mä olin silloin 7 jäljestä junassa aamulla. Mm. Mutta kai mä pääsin töistäkään kello 11 illalla. Mä oon siis aamulla lähtenyt puoli 6 aikaan koiran kanssa lenkille. Mm. No joo, no mä olin jo puoli 6 aikaa eilen aamulla, niin oli jo... Unessa. Eikä ollut, kun mä olin jo töissä. Niin. Soi varttia välillä 4, soi puhelin, että olahan tulla OAK. Joo. Siitä sitten se loppuviimeisten 11 aikaan pääsin töistä. Se oli semmoinen pikku.
Pieni työ rupeaa. Tällainen normaali rekkakuskin päivä. Hmm. No oli mulla kuitenkin keskellä päivää, oli 2 tuntia taukoa. No niin. Mutta eiköhän me lopeteta tämä jakso tähän ja ei muuta kuin onnea Salzburgiin. Kiitoksia.